Hyvää huomenta kaikki seminaarin osallistujat. Tervetuloa Taide, kulttuuri ja moninainen Suomi-seminaariin tänne Taiteen edistämiskeskukseen. Minun nimeni on Maija Lummepuro ja työskentelen kulttuuriasiainneuvoksena opetus- ja kulttuuriministeriössä. Ja tosi mukavaa, että me ollaan pystytty järjestämään tämä seminaari täällä paikan päällä. Ja myöskin kaikki etäosallistujat on päässyt mukaan tähän tapahtumaan. Ja yhteensä meitä on täällä seminaarissa reilu 220 henkeä. Tervetuloa myös Taiteen edistämiskeskuksen puolesta. Mä oon Kantolan Maikki, kulttuurisen moninaisuuden läänintaiteilija. Ja tänä päivänä kanssanne täällä kanssa. Noin. Ja meillä on seminaarissa aamupäivän ohjelma, joka simultaanitulkataan niin, että voitte seurata ohjelmaa englanniksi kanavalta 1 ja suomeksi kanavalta 2. Ja etäosallistujat ruudun takaa pystyvät sitten alaosasta löytämään semmoisen kuulokkeet painikkeen ja sieltä sitten valitsemaan haluamansa kielen. Ja sitten meillä on myöskin mahdollisuus sosiaalisessa mediassa käyttää tilaisuudesta hashtagia taiteen moninaisuus. Löytyy tuolta seinältä myöskin. Kyllä. Joo, sitten sä jatkat. Me ollaan sitouduttu tässä seminaarissa turvallisen tilan periaatteisiin, jotka te olette saaneet etukäteen. Ei käydä näitä nyt läpi tässä, mutta sieltä voitte pikaisesti lukea. Ja jos te haluatte keskustella näistä tähän liittyvistä teemoista meidän kanssa, niin ottakaa yhteyttä meihin järjestäjiin. Me voitaisiin kaikki järjestäjät nousta tällä hetkellä ylös, niin tiedetään, että kenestä silloin puhutaan. Kaisa. Ja Antti on takana. Antti tulee heiluttamaan kättä meille. Hyvä. Ja Nuura on. Ja sitten ihmiset, jotka näitte siellä ilmoittautumisdeskillä. Eli Nuura, heilutas vähän kättä. Hyvä. Hienoa. Ja nyt sitten seminaarin avauspuheenvuoron tulee pitämään ylijohtaja Riitta Kaivosoja ministeriön kulttuuri- ja taidepolitiikan osastolta. Tervetuloa. Hyvät seminaarin osanottajat, minulla on opetus- ja kulttuuriministeriön puolesta ilo ja kunnia lausua avajaissanat ja toivottaa teidät tervetulleiksi tähän seminaariin niin täällä Taiteen edistämiskeskuksen monikäyttötilassa Helsingissä kuin etäyhteyksien päässä. Suomalaisen yhteiskunnan monimuotoistuminen väestöpohjaltaan on yksi niistä suurista muutoksista, jotka olemme kohdanneet viimeisimpien 2-3 vuosikymmenen aikana. On selvää, että tämä muutos näkyy monella tavalla yhteiskunnassa. Se koskettaa tietysti myös kulttuuripolitiikkaa. Monella tavalla olemme tunnistaneetkin muutoksen ja se on vaikuttanut toimintaamme. Toisaalta kaikkia niitä kehittämisen tarpeita, jotka muutokseen liittyvät, emme ole kyenneet tyydyttämään. Suomen perustuslaissa yhdenvertaisuus, syrjimättömyys ja eri ryhmien kielelliset ja kulttuuriset oikeudet on otettu kyllä hyvin huomioon. Toimia yhdenvertaisuuden edistämiseksi on tehty myös kulttuuripolitiikassa. Opetusministeriön ensimmäiset maahanmuuttopoliittiset linjaukset ilmestyivät jo vuonna 2003. Senkin jälkeen on ollut useampia työryhmiä asiaa edistämässä. Myös vuorovaikutusta moninaisuutta edustavien eri tahojen kanssa on lisätty. On tehty myös käytännön toimia. On muun muassa osoitettu määräraha monikulttuurisuuden tukemiseen ja rasismin vastaiseen työhön. Sitä jakoi aiemmin opetus- ja kulttuuriministeriö ja sittemmin Taiteen edistämiskeskus. Jo Taiteen edistämiskeskuksen edeltäjä Taiteen keskustoimikunta jakoi avustuksia monikulttuurisuutta edistäviin taidehankkeisiin.
Monikulttuurisuus on huomioitu myös taidetoimikuntarakenteessa, jossa toimii taiteen moninaisuuden toimikunta. Vuonna 2003 perustettiin Valtion taidemuseon yhteyteen Kulttuuria kaikille -palvelu, jossa monikulttuurisuus oli tärkeä osa toimintaa. Sittemmin tämä toiminta siirtyi yhdistysmuotoiseksi ja opetus- ja kulttuuriministeriö tukee sitä valtion avustuksella. Kirjastotoimen puolella opetus- ja kulttuuriministeriö antoi Helsingin kaupunginkirjastolle monikielisen kirjaston ylläpitotehtävän jo vuonna 1995. Vuodesta 2013 alkaen ministeriö on rahoittanut myös venäjänkielisen kirjaston ylläpitoa osana Espoon kaupunginkirjastoa. Maahanmuuttoon ja monikulttuurisuuteen liittyvää tutkimustyötä on myös tehty kulttuuripolitiikan näkökulmasta. Tähän mennessä olemme tuottaneet erillisratkaisuja ja toimia moninaistuvan yhteiskunnan uusissa tilanteissa ja haasteissa. Tammikuussa loppuraporttinsa jättänyt moninaisuutta ja maahanmuuttoa kulttuuripolitiikan kannalta tarkastellut työryhmä haluaa muuttaa juuri tässä suhteessa ajattelu- ja toimintatapaa. Työryhmä katsoo, että etninen, kielellinen ja kulttuurinen moninaistuminen on otettava valtavirtaistettuna huomioon kaikessa taide- ja kulttuuripoliittisessa suunnittelussa ja päätöksenteossa. Myönteinen erityiskohtelu ja erillisratkaisut ovat hyväksyttäviä, jos niiden avulla edistetään tavoitteiden saavuttamista. Taiteen ja kulttuurin päätöksentekojärjestelmiä on syytä kehittää niin, että ne heijastavat Suomen muuttuneita väestörakenteita. Valtavirtaistamisen ajatus on mielestäni oikea. Tosin siihen täytyy tehdä se huomio, että valtavirtaistettavia asioita on nykyisin muitakin, muun muassa kestävä kehitys, ja tämä tekee tällaisten hyvien tavoitteiden edistämisestä myös haasteellista. Työvoima on rajallisesti kaikissa organisaatioissa ja myös läpäisevien teemojen ja tavoitteiden eteen tehtävä työ vaatii tekijänsä. Työryhmän ehdotukset kulttuurisen moninaisuuden valtavirtaistamiseksi ovat sillä tavoin realistisia, että niitä on mahdollista edistää ja toteuttaa käytännössä. Sellaisia ehdotuksia ovat muun muassa ulkomaalaistaustaisten kuuleminen, erityisesti heitä itseään koskevia päätöksiä valmisteltaessa, ulkomaalaistaustaisten henkilöiden ottaminen mukaan taiteen ja kulttuurin päätöksentekoelimiin sekä organisaatioille osoitettu vaatimus laatia yhdenvertaisuussuunnitelma ja arvioida niiden toteutumista. Myös moninaisuus- ja yhdenvertaisuuskoulutuksen tai moninaisuusasiantuntijoiden hyödyntäminen organisaatioiden toimintaa kehitettäessä ovat ehdotuksia, joiden voi odottaa toteutuvan. Toinen ehdotuskokonaisuus työryhmäesityksissä, joita tässä yhteydessä kommentoin, liittyy kulttuurin rahoitukseen. Taiteen ja kulttuurin rahoitusta tulee kehittää työryhmän ehdotuksen mukaan siis strategisesti huomioiden kulttuurisen moninaisuuden kasvava yhteiskunnallinen merkitys niin, että se näkyy ja vaikuttaa läpileikkaavasti rahoitusjärjestelmissä. Kannustetaan muita taiteen ja kulttuurin rahoittajia huomioimaan yhteiskunnan moninaisuus toiminnassaan. Kuten varmasti kaikki tiedätte, taiteen ja kulttuurin rahoitustilanne on vaikea. Tämä johtuu erityisesti siitä, että toimialamme rahoituksesta perinteisesti yli puolet on rahoitettu rahapelitoiminnan voittovaroin. Nyt rahapelitoiminnan tuotot ja sitä kautta niiden tuloutus edunsaajille eli ministeriöille ensivaiheessa ja sitten eri toimijoiden päätöksenteon jälkeen sitten taiteen ja kulttuurin toimijoille, niin tuloutus on laskenut eikä laskua ole pystytty kompensoimaan täysimääräisesti. Tästä ehkä poiketen tästä etukäteissuunnitellusta tekstistä, niin nyt todella meillä oli tiistai-aamuna ministerin johdolla informaatiotilaisuus koko taiteen ja kulttuurin kentälle näistä leikkaustarpeista, ja me olemme siis tänä vuonna joutuneet leikkaamaan verrattuna viime vuoteen noin 5,5 miljoonaa euroa. Ensi vuonna se leikkaustarve on tämä 18,4 miljoonaa, mikä on ollut julkisuudessa, ja sitten vuodelle 2023 lisää vielä 9 miljoonaa, eli yhteensä se leikkaustarve vuonna 2023 olisi
viime keväänä tehdyn kehyspäätöksen mukaan, jos sitä vertaa vuoden 2020 valtion kulttuurille osoittamaan rahoituksen tasoon, vähän yli 32 miljoonaa euroa. Eli tämä on se kokonaisuus. Työryhmä on tunnistanut realistisesti kulttuurialan rahoitustilanteen eikä ole tehnyt esityksiään sillä oletuksella, että niiden toteuttaminen edellyttää aina ja välttämättä uutta rahoitusta. Paljon voidaan tehdä olemassa olevien ja jopa supistuvienkin rahoitusresurssien puitteissa. Monissa työryhmäehdotuksissa on kyse ajattelu- ja toimintatapojen muuttamisesta, osassa myös priorisoinneista. Osa esityksistä toki edellyttää myös rahoituspanoksia. Työryhmäehdotukset koskevat sekä valtiota, kuntia että toimialalla toimintaa toteuttavia eri tahoja. Valtion näkökulmasta huomioitavia välineitä edistää työryhmäesitysten toteuttamista ovat rahoituksen ohella muun muassa strateginen työ ja informaatio-ohjaus, tulos- ja tavoiteohjaus, valtion avustuspolitiikka ja valtion osuuspolitiikka. Strategiselle työlle antavat pohjan sekä opetus- ja kulttuuriministeriön strategia että kulloinenkin hallitusohjelma. Ministeriön strategia kuvaa pitemmän aikavälin kehittämisen suunnan ja hallitusohjelmat sisältävät kulloisenkin hallituskauden painotukset ja konkreettiset kulttuuripoliittiset toimet. Nykyinen kulttuuripolitiikan strategia valmistui 5 vuotta sitten ja se ulottuu vuoteen 2025. Siinä lisääntynyt maahanmuutto ja kulttuurinen moninaisuus on tunnistettu yhtenä tärkeänä toimintaympäristön muutokseen liittyvänä asiana. Strategiassa luvattiin myös laatia linjaukset kulttuurisen moninaisuuden huomioimiseksi kulttuuripolitiikassa, ja se työ on nyt hienosti tehty, ja meillä kaikilla on oman työmme tukena käytettävissämme monipuolisesti kentän ääntä kuulleen työryhmän Taidekulttuuri ja moninainen Suomi -loppuraportti. Kun strategioita seuraavan kerran päivitetään tai uudistetaan, aiemmin mainitun valtavirtaistumisen on varmaankin syytä näkyä siinä nykyistä vahvemmin. Myös muussa ohjelmatyössä teema tulee varmastikin olemaan vahvasti esillä. Tällä hetkellä on muun muassa valmistella hallitusohjelmaan kirjattu Suomen ensimmäinen kulttuuriperintöstrategia. Kulttuurinen moninaisuus on yksi strategiatyön 5 keskusteluteemasta. Ministeriö käy vuosittain kulttuurin hallinnonalan virastojen sekä kansallisten kulttuurilaitosten kanssa tulosneuvottelut tai tavoitekeskustelut. Niissä kulttuurisen moninaisuuden ja yhdenvertaisuuden edistäminen otetaan jatkossa aiempaa johdonmukaisemmin ja systemaattisemmin esiin. Museoiden ja esittävän taiteen valtionosuusuudistuskäytännöt on uudistettu ja niitä ohjaavissa laeissa kulttuurinen moninaisuus ja palvelujen laaja saavutettavuus ovat tavoitteina. Valtionavustuskäytäntöjä tullaan tarkastelemaan jatkossa työryhmän ehdotusten hengessä. Myös kulttuurisen moninaisuuden ja yhdenvertaisuuden toteutumisen tutkimus ja seuranta on tärkeää ja näyttää siltä, että tähän päästään kehittämään konkreettista välinettä kulttuuripolitiikan tutkimuskeskus Kuporessa. Meidän omalla taiteen ja kulttuurin toimialalla tehtävän moninaisuustyön lisäksi haluan nostaa esille monipuolisen hallinnonalojen rajat ylittävän yhteistyön merkityksen. Monet teistäkin ovat olleet valmistelemassa valtionhallinnon ja kuntien yhteistä julkisen hallinnon strategiaa, joka antaa kehyksen julkisen hallinnon uudistamiselle. Siinä katse suunnataan aina vuoteen 2030. Uudistamistyössä vahvana perustana ovat taloudellinen, ekologinen ja sosiaalinen kestävyys, digitalisaation hyödyntäminen ja kansainvälinen edelläkävijyys. Tässä yhteydessä huomionarvoista on myös, että strategian ensimmäiseksi päämääräksi on nostettu moninaisuuden huomioiminen yhdenvertaisuutta vahvistavana tekijänä. Sen mukaan hallinto vahvistaa yhdenvertaisuutta tunnistamalla ihmisten elämän ja arjen moninaisuuden. Se ottaa erilaisten ja erikielisten ihmisten ja ryhmien tarpeet huomioon sekä rakentaa yhteenkuuluvuuden ja oikeudenmukaisuuden tunnetta. Olemme kaikki antaneet myös kontribuutiomme kesäkuussa valmistuneeseen valtioneuvoston selontekoon kotoutumisen edistämisen uudistamistarpeista. Selonteko muodostaa eduskunnan edellyttämän kokonaisvaltaisen toimenpideohjelman kotouttamistoimien uudistamistarpeista ja tarvittavista uudistuksista.
Selonteossa on nostettu esille taide- ja kulttuuritoiminnan lisäävä vaikutus vuorovaikutukselle ja miten tämä toiminta madaltaa maahanmuuttajien kynnystä päästä osalliseksi suomalaiseen yhteiskuntaan. Kirjasto ja muut kulttuuripalvelut tarjoavat myös keinoja oman kielen ja kulttuurin tukemiseen vuorovaikutuksessa ympäröivän yhteiskunnan kanssa. Selonteossa yhtenä keskeisenä toimenpiteenä nostetaan esille moninaisuuden työryhmän loppuraportin linjaukset ja toimet kulttuurisen moninaisuuden ja yhdenvertaisuuden edistämiseksi kulttuurikentällä. Teemme lisäksi monipuolista yhteistyötä oikeusministeriön kanssa muun muassa rasismin vastaisen ja hyvien väestösuhteiden toimintaohjelman valmistelussa sekä osallistumalla valtioneuvoston asettamaan etnisten suhteiden neuvottelukunnan työhön. Neuvottelukunnan viime vuoden lopulla käynnistynyt toimikausi jatkuu aina vuoden 2024 lopulle saakka. Ministeriömme osallistuu myös valtion ja Helsingin, Espoon ja Vantaan väliseen metropolialuetta koskevaan politiikan valmisteluun. Sen puitteissa selvitetään muun muassa sosiaalista kestävyyttä ja millä keinoin syrjäytymistä voidaan ehkäistä. Tämä hallinnon rajat ylittävä työ antaa meille kaikille uusia väyliä edistää myös oman toimialamme tavoitteita hyvin konkreettisinkin toimin, rakentaa uusia verkostoja ja toiminnalle tärkeitä kohtaamispaikkoja. Hyvät kuulijat, palaan vielä puheenvuoroni lopuksi työryhmän loppuraporttiin. Siinä työryhmä ehdottaa, että opetus- ja kulttuuriministeriössä laaditaan toimenpideohjelma, jossa huomioidaan työryhmän linjaukset ja toimenpideehdotukset. Tämä työ on meillä käynnissä ja tarkoituksenamme onkin tunnistaa ja sisällyttää moninaisuutta edistävään ohjelmaan sellaisia toimia, joiden avulla voisimme konkreettisesti edistää ja tukea moninaisuuden toteutumista kulttuurin toimialalla strategiamme puitteissa vuosina 2022-2025. Nähdäkseni tällä seminaarilla onkin kaksi tehtävää. Ensinnäkin se on tarkoitettu päätöstilaisuudeksi viime vuonna ansiokkaasti työnsä tehneille työryhmälle ja kaikille siihen työhön osallistuneille sidosryhmille. Ja toiseksi tilaisuus jatkaa viime vuonna käynnistynyttä vuoropuhelua ja ministeriössä tehtävää toimintaohjelman jatkovalmistelutyötä. Haluan vilpittömästi kiittää työryhmän puheenjohtajaa Pasi Saukkosta, sen kaikkia jäseniä ja kaikkia osallisia panoksestanne loppuraportin valmisteluprosessiin ja sen ajassa kiinni oleviin linjauksiin ja toimenpideehdotuksiin. Osoitan arvostuksia ja kiitoksen sanat myös Taiteen edistämiskeskukselle, joka on yhdessä ministeriön kanssa osallistunut seminaarin sisältöjen valmisteluihin ja moninaisiin käytännön järjestelyihin. Olette kaikki tehneet arvokasta työtä. Iloitsemme tietysti kovasti siitä, että voimme tavata kasvotusten täällä lopultakin ja toivon todella, että tämä työ tässäkin seminaarissa menee eteenpäin. Olen myös erityisen iloinen, että voi jäädä aamupäiväksi ainakin osaksi päivää kuuntelemaan paitsi erikoistutkija Pasi Saukkosen tutkittuun tietoon perustuvaa visiota tulevasta sekä taide- ja kulttuurikentän ääntä pyöreän pöydän keskusteluissa moninaisuuden ajankohtaisista kysymyksistä. Iltapäiväohjelmaan osallistuvat pääsevät sitten kädet savessa testaamaan dialogityökalua ja keskustelemaan kulttuuriperintöstrategian työpajassa täällä paikan päällä tai virtuaalisesti. Moninaisuusagentit ja kouluttajat tuovat tärkeää osaamistaan tähän työhön. Näiden asiantuntijoiden osaamista taide- ja kulttuurilaitokset ja muut alan toimijat voivat enenevässä määrin käyttää tulevaisuudessa omien työyhteisöjensä ja sisältöjensä kehittämisessä moninaisimmiksi. Näiden kiitosten jälkeen lyhyesti vielä toteaisin sen, että taiteen ja kulttuurin toimiala, kun sitä ajattelee kokonaisuutena, niin se on niin laaja ja se on niin moninainen, että sillä on tietenkin näitä valtiollisia rakenteita, virastokenttä, taiteen edistämiskeskus ja museovirasto ja kansallinen audiovisuaalinen instituutti ja ministeriö muun muassa. Sitten on tämä laaja kuntakenttä. Kunnat itse asiassa ovat paljon isompia kulttuurirahoittajia kuin valtio on esimerkiksi. Ja sitten on tietenkin kaikki organisaatiot, jotka on yhdistys tai säätiö
tai osakeyhtiömuotoisia. Ja tällaisten suurten muutosten aikaansaaminen suomalaisessa yhteiskunnassa tämän tyyppisessä kokonaisuudessa on vaativa tehtävä, ja ne toimet, millä asiaa voi edistää, niin ne ei ole välttämättä niitä perinteisiä valtion toimia, joissa on kysymys lainsäädännöstä tai rahoituspäätöksistä. Toki esimerkiksi rahoituksella ymmärrämme tietenkin kaikki sen, että rahoituspäätöksillä on suuri merkitys mahdollistaessaan toimintaa. Mutta että kyse on paljon muustakin ja ei vain yhden toimijan, vaan kaikkien toimijoiden työstä. Oikeastaan meidän kaikkien työstämme joka päivä nyt ja tulevaisuudessa. Toivotan teille oikein antoisaa seminaaripäivää. Kiitos. Kiitos Riitta Kaivosoja näistä avajaissanoista. Meillä on siis puhetta työryhmän loppuraportista, joka on siis tämän näköinen. Te olette varmaan suurin osa printannut sen, mutta fyysisiä kappaleita löytyy siis tuolta aulasta. Ja saanko pyytää Pasi Saukkosen, joka on kulttuuripolitiikka, maahanmuuttajat ja kulttuurisen moninaisuuden edistämisen työryhmän puheenjohtaja sekä erityistutkija. Ole hyvä. Kiitos Maikki ja hyvää huomenta, aamupäivää kaikille myös minun puolestani sekä täällä läsnä oleville että etäyhteyden päässä oleville. Mä olen siis nimeltäni Pasi Saukkonen. Mä olen taustaltani politiikan tutkija, työskentelen Helsingin kaupungilla maahanmuuttoon, ulkomaalaistaustaisiin liittyvien teemojen tutkimusten parissa. Mulla on pitkähkö historiasta ennen taide- ja kulttuuripolitiikan tutkimuksen parissa, jossa yhteydessä myös toteutin aika paljon tutkimuksia, jotka liittyvät monella tapaa tähän päivän aiheeseen. Mä tässä esityksessäni en tule kattavasti kuvaamaan tätä työryhmän loppuraportin sisältöä. Siihen ei ole oikeastaan mitään mahdollisuuttakaan, koska me käsittelimme kaikkiaan 8 teemaa, toimenpide-ehdotuksia on useita kymmeniä, ja kuten Riitta Kaivosoja tuossa äsken mainitsi, taiteen ja kulttuurin kenttä on niin tavattoman laaja, että hyvin äkkiä monet toimenpiteet käytännössä saavat erilaisen sisällön ja muodon kuin sen mukaan, että mistä me oikeastaan puhumme. Sen sijaan tuun ensiksi aluksi vähän taustottamaan, että mistä mun nähdäkseni siis tutkijaperspektiivistä katsoen tässä oikeastaan on kysymys, mihin laajempaan kontekstiin tämä työryhmän työ ja sen loppuraportti liittyy. Ja lopuksi tulen jonkin verran pohtimaan tulevaisuutta, sitä minkälaisia kysymyksiä se mun nähdäkseni tämän tematiikan perspektiivistä tulee nostamaan esille. Ja erityisesti tämän alun ja lopun suhteen haluan korostaa, että tämä ei ole työryhmän virallinen puheenvuoro, vaan puhun tässä enemmän omana itsenäni, pyrkien kuitenkin heijastamaan tämän työryhmän aikana käytien keskustelujen henkeä. Ja siinä välissä, alun ja lopun välissä, teen muutamia nostoja tästä työryhmän raportista ennen muuta koskien sen linjauksia ja toimenpide-ehdotuksia. Ensimmäinen asia, josta mun mielestä aina näissä yhteyksissä kannattaa puhua, että jos me halutaan ymmärtää sitä ilmapiiriä, niitä keskusteluja, niitä toimenpiteitä, joita Euroopassa on toteutettu paitsi kulttuuripolitiikassa, myös laajemmin politiikassa, niin on hyvä lähteä liikkeelle siitä, että Eurooppa joutui jonkinlaiseen shokkiin siinä 90-luvulla.
Monen maahan oli tullut suuriakin määriä ulkomailla syntyneitä ihmisiä jo heti toisen maailmansodan jälkeen. Miltei kaikissa maissa kuitenkaan miltei kaikissa maissa meni huomattavan pitkään ennen kuin hyväksyttiin julkisesti, että nämä muutokset, mitä tapahtuvat, ne on ihan todellisia ja ne tulevat pysyvästi vaikuttamaan siihen, että minkälainen on ranskalainen ja hollantilainen ja englantilainen yhteiskunta. Sveitsi elää tässä eräänlaisessa illuusiomaailmassa yhä vielä. Jos katsotaan sitä, että miten kun sitten ryhdyttiin 90-luvulla erilaisiin toimenpiteisiin, jotka heijasti siis sitä asioiden todellisuuden tunnustamista, niin meidän on myös myönnettävä se, että taiteen ja kulttuurin kenttä ja kansallinen kulttuuripolitiikka ei millään muotoa ollut tämän kehityksen eturintamassa. Osittain se on ymmärrettävää. Jos ihminen muuttaa maasta toiseen, niin ehkä ensimmäiset kysymykset, jotka nousevat esille, niin koskevat asumista ja työllisyyttä ja tuloja ja koulutusta ja lasten koulutusta ja ennen muuta ja terveyttä ja tällaisia asioita. Niin tärkeää kuin taide ja kulttuuri onkin, niin se ei ehkä ole siellä niin kuin ensimmäisenä, mitä vaaditaan, mitä odotetaan, ja myöskään taide ja kulttuurin kenttä tai politiikka ei ollut kovinkaan hanakka liittymään tähän. Se, mikä on ehkä kiinnostavampaa ja omalla tavallaan ikävämpää, on, että monista maista me nähdään, että taiteen ja kulttuurin kentän toimijat oli usein aika haluttomia ryhtymään toimenpiteisiin. Monestakin syystä, joita niin kuin mun julkaisuissa on käsitelty. Osittain ehkä siitä johtuen, että ylipäätään vastustettiin sitä, että julkinen valta kertoo, mitä taiteen ja kulttuurin kentällä pitäisi tapahtua. Joiltain osin haluttiin pitää esimerkiksi joistain kansallisista traditioista hyvinkin tiukasti kiinni. Jos tähän kontekstiin asetetaan Suomi, niin ensinnäkin pitää sanoa, että Suomi ansaitsee jonkin verran kiitosta. Kun laajempi maahanmuutto Suomeen alkoi kasvaa 90-luvun ihan alussa, niin tässä maassa ei oikeastaan hetkiäkään mietitty, etteikö tämä muuttoliike ole pysyvää ja etteikö sillä ole pysyväisluontoisia seurauksia. Erilaisiin toimenpiteisiin valtakunnallisella ja paikallisella tasolla ryhdyttiin aika nopeasti. Ensimmäinen kotoutumisen edistämisen lainsäädäntö tuli heti 90-luvun alussa ja monella muullakin tavalla otettiin vakavasti se, mitä on tapahtumassa. Myös suomalainen taide- ja kulttuuripolitiikka ei ehkä ollut tässäkään tapauksessa ihan siinä eturintamassa, mutta tuli hyvin nopeasti perässä. Eli ensimmäiset opetus- ja kulttuuriministeriön, taisi olla silloin opetusministeriön, kulttuuripoliittiset linjaukset koskien maahanmuuttoa ja sen tuottamaa moninaisuutta ovat heti siellä 2000-luvun alussa, ja sen jälkeen asiaa on pidetty monella tapaa esillä. Ja kuten Riitta Kaivosoja tuossa jo mainitsi, ei olla jääty pelkän puheen tasolle, vaan on perustettu erilaisia keskuksia, annettu tukea erilaisille instituutioille, luotu erilaisia rahoituskanavia ja niin edespäin. Toisaalta joudutaan kuitenkin toteamaan, jos mennään vähän syvemmälle siinä analyysissä, että monet asioista, joita toteutettiin, oli lähinnä pienimuotoisia, varsin sirpaleisia, vähän hajanaisiakin ja usein myös hankeperusteisia ja siltä kannalta katsoen tilapäisiksi tuomittuja. Eli paljon tehtiin kyllä, mutta monella tapaa asiat jäivät kuitenkin kesken. Ja sen lisäksi tässä on mennyt muutama vuosi, ettei oikeastaan kauhean merkittäviä uusia innovaatioita ole syntynyt. Ja siksi jo tässä Riitta Kaivosojan mainitsemassa kulttuuripolitiikan strategiassa mainitaan,
että tällaiset uudet linjaukset on syytä laatia, ja tätä työtä varten perustettiin tämä työryhmä. Nostan seuraavaksi esille muutamia nostoja sieltä raportista. Ehkä avaan nämä kaikki tähän. Yksi on se, toistan yhä vielä, että Suomi muuttuu ja tämä suomalaisen yhteiskunnan muutos on otettava vakavasti ja kuten Riitta Kaivosoja mainitsi, valtavirtaistettuna huomioon suomalaisessa kulttuuripolitiikassa. Se ei voi olla enää jotain erityistä, jota tehdään ikään kuin ekstrana, vaan sen pitää olla olennainen osa suomalaista taide- ja kulttuuripolitiikkaa. Tämä asioiden huomioon ottaminen ei tapahdu ilman työtä, ja se työ vaatii oikeanlaista osaamista, jota pitää hankkia ja edelleen kehittää. On selvää, että Suomeen muuttaneiden henkilöiden pitää ylipäätään päästä paremmin mukaan suomalaiseen taide- ja kulttuurielämään sekä sen tekijöinä että sen kokijoina. Ja tiedämme kansainvälisestä kokemuksesta, että paikat, joihin on vaikea päästä, mutta joihin pääsemisellä on erittäin suuri merkitys, ovat ne elimet, orgaanit, joissa käytetään valtaa, joissa tehdään päätöksiä, erilaisia valintoja siitä, mitä tehdään, kuka saa mitäkin. Rahoitus on toinen teema, mitä työryhmän raportissamme käsitellään. Rahoitus on tietenkin tärkeä asia. Ja jälleen, kuten Riitta Kaivosoja sanoi, työryhmän linjauksen mukaisesti tämä moninaisuus on syytä ottaa läpileikkaavasti, strategisesti huomioon suomalaisen taide- ja kulttuuripolitiikan rahoitusjärjestelmiä uudistettaessa. Käytännössä tästä on asia, joka on ikään kuin vain lähtökohtaisesti yleinen ohje, koska taiteen ja kulttuurin alat ovat todellakin hyvin erilaisia ja eri aloilla ja alueilla on hyvin erilaisia tarpeita. Ja tässä jos missä, niin tämä one size does not fit all -periaate on huomattavan osuva. Olennaista on kuitenkin huomioida moninaisuudesta syntyvät moninaiset tarpeet ja mahdollisuudet kaikkialla. Ja korostan myös mahdollisuudet. Jälleen kansainvälinen esimerkki ja joiltain osin ja suomalainenkin esimerkki osoittaa, että se, että tätä työtä tehdään, tarkoittaa myös aivan uusia mahdollisuuksia Suomessa tapahtuvalle luovalle toiminnalle. Teillä näkyvän dian viimeinen kohta, joka käsittelee valtion kulttuuribudjettia, on sellainen, johon palaan hetken päästä tarkemmin. Yksi teemakokonaisuus, joka tietenkin liittyy tähän aihepiiriin ja mihin tahansa melkein aihepiiriin, kun puhutaan maahanmuutosta, kotoutumisesta, sen sellaista asioista on työllisyys ja työllisyyden edistäminen erilaisin keinoin. Totta kai kannamme huolta siitä, tai työryhmä kantoi huolta siitä, että niin moni ammatillisesti pätevä taiteen ja kulttuurin ammattilainen ei pysty Suomessa toteuttamaan omaa luovuuttaan sillä tavalla kuin haluaisi ja monella tapaa olisi myöskin yhteiskunnan kannalta järkevää. Ne saattaa olla
Ehkä varsinkin Suomen kaltaisessa maassa, jossa tietty yhtenäiskulttuurinen traditio on kohtalaisen vahva, niin meillä ei ole ehkä ihan parasta mahdollista herkkyyttä nähdä moninaisuutta sekä yhteiskuntatasolla että myös yksilötasolla nimenomaan rikkautena, mahdollisuutena. Siihen, että se, että ihmisellä on erilaisia, puhuu erilaisia kieliä, josta aina se toinen ei ole englanti, niin saattaa avata aivan uusia mahdollisuuksia. Ja se, että ihmisellä on osaamista monenlaisissa kulttuurisissa traditioissa ja myös meillä aikaisemmin tuntemattomissa tai huonommin tunnetussa taiteenlajeissa, niin tämä voitaisiin nykyistä paremmin nähdä myös etuna jotakin, joka antaa suomalaiselle kulttuurielämälle. Toki on niin, että kun joku muuttaa Suomeen, on ymmärrettävää, että Suomen, usein myös ruotsin kielen taito on vähäinen tai olematon. Ja tämä on maa, jossa kielitaito on tärkeä aika monilla myös taiteen ja kulttuurin kentän alueilla. Sitä ja montaa muuta osaamisen aluetta suomalaisessa yhteiskunnassa toimimiseen on syytä kehittää niiden ensimmäisten vuosien aikana erityisesti. Ja taiteen ja kulttuurin kentän toimijat voivat tehdä tässä omaa työtään ja heidän on syytä olla valppaana tälle tarpeelle ja pyrkiä tarjoamaan mahdollisuuksia ihmisille oppia kieltä, päästä muutenkin tiedollisesti ja taidollisesti paremmin mukaan suomalaiseen yhteiskuntaan. Valitettavasti on varmasti myös niin, että myös taiteen ja kulttuurin kentällä on syrjintää ja jopa rasismia. Meillä on varsin vakuuttavia tutkimuksia Suomessa tehty, jotka osoittavat Suomesta, niin kuin oikeastaan kaikista muistakin länsimaista, että kaikilla ei ole samoja mahdollisuuksia päästä osallistumaan tai päästä työelämään siitä huolimatta, että näin pitäisi yhdenvertaisuusperiaatteen mukaisesti olla. Tämä on syytä tunnustaa, siis tämä mahdollisuus. Tämä ei ole syytös, vaan se on huomautus siitä mahdollisuudesta, että näin varmaan on myös tällä kentällä. Ja se mahdollisuus on otettava vakavissaan huomioon ja jokaisen toimijan on syytä tarkastella omia säännönmukaisuuksiaan ja toimintatapojaan, että löytyykö siinä joitain sellaisia elementtejä, jotka suoraan tai epäsuorasti estävät sitä, että ihmiset ovat lähtökohtaisesti samalla viivalla niin kuin Suomen kaltaisessa tasa-arvoisessa demokraattisessa yhteiskunnassa pitäisi olla. Mutta mennään eteenpäin viimeiseen diaan koskien tätä työryhmän raportin sisältämiä linjauksia ja toimenpide-ehdotuksia. Yksi niistä lähtee, ehkä tavallaan niin kuin, jos ajattelee tätä kokonaisuutta, mainitsin jo aikaisemmin, että taide- ja kulttuurin kenttä on tavattoman laaja ja siitä on vaikea sanoa mitään kovin yleistävää niin, että se samanaikaisesti myös osuisi siihen arjen todellisuuteen näissä eri taiteen alojen toimijoissa. Mutta että tämä työryhmän työ oli haastavaa, mutta myös hyvin, hyvin kiinnostavaa sen takia, että siellä on niin monta erilaista näkökulmaa asiaan. Yksi on todellakin se, että taiteilijat, taiteen ja kulttuurin ammattilaiset, heidän pitäisi olla yhtä yhdenvertaisia hakeutumaan, pääsemään oman alansa luovaan toimintaan kuin muidenkin. Se, että millä lailla Suomessa asuvat ihmiset omista taustoistaan riippumatta pystyvät halutessaan osallistumaan taide- ja kulttuuritoimintaan niin laajasti kuin mahdollista, erityisesti silloin, kun sitä rahoitetaan Suomessa maksetuin verovaroin, joita hekin myös itse tekevät, on toinen asia. Ja kolmas asia on se, että kun Suomi muuttuu, niin myös sen taiteen ja kulttuurin
tekemisen, sen tuotosten, sen sisältöjen pitäisi muuttua. Kansainvälinen liikkuvuus, niin sanottu globalisaatio ylipäätään vaikuttavat siihen, että kuten usein asian muotoilen, Suomi on entistä enemmän koko ajan maailmassa, mutta maailma on myös koko ajan entistä enemmän Suomessa. Ja tämän on syytä näkyä myös siinä, minkälaista taidetta Suomessa tehdään, minkälaista kulttuuritoimintaa harjoitetaan. Ja jos on vaikea vaatia niin kuin täyttä yhteiskunnallista reflektiota kaikelta, esimerkiksi kirjallisuuden tai teatterin saralla tehtäviltä tuotannoilta, mutta että jos monet vähemmistöryhmät eivät juuri koskaan näy millään lailla mitenkään niissä esityksissä, niin se on aito ongelma. Ja valitettavasti me tiedämme jopa muista Pohjoismaista, että tämä aito ongelma voi ihan oikeasti toteutua. Ja jotta näistä asioissa päästään eteenpäin, niin yksi tapa on se, että taide- ja kulttuuritoimijat itsessään sisäisesti moninaistuvat. Että jälleen ihmiset, jotka ovat töissä teattereissa, orkesteroissa, museoissa, että se henkilökunta paremmin heijastaisi suomalaisen yhteiskunnan moninaisuusrakenteita. Lopuksi pari sanaa, siis tämän verran tästä työryhmäraportista, joka on ollut täälläkin jaossa. Kehotan kaikkia asiasta kiinnostuneita tutustumaan siihen, koska olen pystynyt tässä yhteydessä ainoastaan raapaisemaan sitä. Pohdin hieman seuraavaksi tulevaisuutta. Riitta Kaivosoja jo nosti esille tämän hankalan tilanteen, jossa erityisesti tämän viikon osalta taiteen ja kulttuurikenttä on joutunut, mihin tilanteeseen se on joutunut. Ja siinä mielessä tämä viikko ei välttämättä ole ihan paras mahdollinen ajattelemaan tulevaisuutta sillä tavalla, että mitä kaikkia mahdollisuuksia tehdä asioita toisin se meille tällä hetkellä tarjoaa. Jostain vastikään kuulin, että ihmiset ja monet muut eläimet reagoivat kriisiin 3 tavalla. Lähtemällä vastahyökkäykseen, pakenemalla paikalta tai jähmettymällä paikoilleen. Ja huomattavan usein tapahtuu tämä 3. Ja kuka tahansa, jos nyt kuvittelemme jonkun saaliseläimen ja petoeläimen, niin paikalleen jähmettymällä ei välttämättä saada parasta tulosta aikaiseksi. Mainitsen tämän siksi, koska toivon, että se, mitä taide- ja kulttuuripolitiikan kentällä tällä hetkellä tapahtuu ja mitä on valitettavasti näillä näkymin odotettavissa tulevaisuudessa, niin se ei saisi johtaa siihen, että takerrutaan niin pitkälle siihen olemassa olevaan, siihen vanhaan kuin mahdollista ja ajatellaan, että kaikki mikä nyt edellyttäisi uudistumista, niin jätetään sellainen toistaiseksi, kunnes joskus koittavat paremmat ajat. Tämä riski on nähdäkseni todellinen. Tuo kuvio tuolla takana näyttää pääkaupunkiseudun osalta väestökehityksen, väestöennusteen, niin sanotun monikielisen, vieraskielisen väestön ennusteen vuoteen 2035 asti, joka tarkoittaa sitä, että ulkomaalaistaustaisten, joka siis pitää sisällään myös Suomessa syntyneet henkilöt, määrä tulee noin kaksinkertaistumaan Helsingin kaupungissa, koko pääkaupunkiseudulla ihan parissakymmenessä, alle 20 vuodessa. Prosentuaalinen väestöosuus kasvaa myös varsinkin nuoremmissa ikäluokissa itse asiassa vielä nopeammin.
Toistaiseksi tämä väestöennuste, tämä vieraskielisen väestön ennuste, jota en itse ihan suoraan ole ollut tekemässä, on ollut muuten hyvin luotettava, mutta tähän asti se on aina ollut alimitoitettu. Joka kerta tähän asti todellisuus on ollut vähän enemmän. Se ulkomaalaistaustainen väestö on kasvanut vielä vähän enemmän kuin mitä ollaan ennakoitu. Ja tämä on syytä ottaa vakavissaan. Tämä on olemassa siis ainoastaan Helsingin seudulta tämä ennuste. Ja toki pääkaupunkiseutu on näissä kysymyksissä monella tapaa aivan omanlaisensa, mutta itse asiassa kyllä se koskettaa koko Suomea ja erityisesti muutamia muita paikkakuntia, kuten Turkua, Tamperetta ja Vaasaa nyt vain joitakin mainitakseni. Joten vielä nostan esille yhden näistä meidän toimenpide-ehdotuksistamme, joka on jo lähtenyt onneksi toteutumaan, eli toivoimme työryhmätyössä, että tämä työryhmätyö ei jää pölyttymään jonnekin hyllyille, vaan että se oikeasti siitä seuraa toimenpiteitä. Ja näitä toimenpiteitä varten esitimme, että ministeriö käynnistäisi toimenpideohjelmatyön, joka sitten siitä kiitos ministeriölle lähtikin käyntiin kutakuinkin välittömästi. Lopetan esitykseni muutamaan asiaan, jotka nyt vielä korostan hyvin henkilökohtaisesti asiaan, joita pidän itse tällaisina tärkeinä isoina kysymyksinä, joihin pitää saada ratkaisu. Riitta Kaivosoja puhui siitä ihan oikein, että monet asiat, joita luotiin paitsi siis kotouttamispolitiikoissa kansainvälisesti ylipäätään, myös taide- ja kulttuuripolitiikassa, olivat pitkään niin sanottuja erityispalveluja. Tehtiin jotain erityisesti maahanmuuttajille tai joillekin vähemmistöryhmille. Sellaisten aika on siinä mielessä ajanut ohi, että on tärkeää, että asioita valtavirtaistetaan. Yksikään taiteen ja kulttuurin toimija, sehän ei pitäisi ainakaan suoralta kädeltä todeta, että meillä ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Mutta tämän valtavirtaistamisen ohella on selvää, me tiedetään myös muista maista, että jotain erityispalveluja kuitenkin tarvitaan. Joitain erityistoimintoja, jotka esimerkiksi madaltavat kynnystä päästä kulttuuripalveluihin kiinni sellaisille väestöryhmille, joilla se on erityisen pitkän matkan päässä, se vaikkapa klassisen musiikin konserttiin lähteminen. Että tämä on yksi asia. Toinen asia, jonka jo siinä mainitsin, on tämä osallistumisen lisääminen niillä, jotka ovat muuttaneet Suomeen. Mutta korostan vielä sitä, että jälleen kansainväliseen kokemukseen nojaten erityinen kysymys on se, että millä tavalla ne, jotka ovat Suomessa syntyneet, maahanmuuttajien, Suomeen muuttaneiden lapset, kuinka he pääsevät kiinni taide- ja kulttuurielämän tekijöinä, toimijoina, kokijoina. Tiedämme muista maista, että meille mitenkään itsestään selvää. Ja vihoviimeinen asia on se jälleen ehkä vähän toisin tavoin sanottuna, että kuinka tämä niin sanottu suomalainen taide, ajatus suomalaisesta taiteesta pystytään uudistamaan tavalla, joka pitää sisällään kaikki ne ihmiset, jotka Suomessa asuvat ja kaiken sen luovan toiminnan, mitä tässä maassa tehdään. Kiitos. Kiitos Pasi Saukkonen. Nyt on kommenttipuheenvuorojen aika. Saanko pyytää
vuoronperäisessä järjestyksessä ensin paikalle Paula Tuovisen, joka on Taiteen edistämiskeskuksen johtaja, ja seuraavaksi heti siihen perään Mikla God Artsin perustajan ja taiteellisen johtajan Seida Bergsöreblumi. Ole hyvä, Paula. No niin, hyvää aamupäivää myös Taiteen edistämiskeskuksen puolesta. Ja kiitos näistä puheenvuoroista Riitta Kaivosoja ja Pasi Saukkonen. Näistä tuli siis todella miljoona ajatusta mieleen, mutta ehkä nyt tässä on lyhyt aika, niin keskityn ensinnäkin asenteisiin ja sitten tuohon rahoitukseen hieman ja sitten siihen, että mitä me Taikessa ollaan tehty asialle. Ja ihan ensimmäiseksi minulla tuli mieleen näistä puheenvuoroista siis se, että kysymys on aika paljon asenteista ja siitä uteliaisuudesta, mikä meillä ihmisinä on siis muita kohtaan. Ja myös siis se ajatus siitä, että aivan keskeistä aina yhteiskunnan kehitykselle on kulttuurinen vaihto, siis cultural exchange, jota on tapahtunut vuosituhannet, että ei olisi olemassa suomalaista taidetta tai suomalaista kulttuuria, jos meillä ei olisi ollut jo vuosisatoja jatkuvaa kulttuurista vaihtoa. Ja sehän näkyy siis muun muassa juuri kielessä, että jos mä ajattelen mun isää, joka on helsinkiläinen, niin hän puhuu mulle lapsena Helsingin slangia ja että sulla on pulit plägät ja niin edespäin. Niin tämä kieli on jo myöskin monikulttuurinen, siis ruotsin ja venäjän ja suomen sekoitusta. Ja nyt tällä hetkellä niin kuin se kieli, mitä Helsingissä puhutaan ja mikä siellä kehittyy, siellä on suomea, ruotsia, siellä on venäjää, siellä on arabiaa, siellä on monia niitä kieliä, mitä Suomessa tällä hetkellä puhutaan, ja se on minusta hieno asia. Ja jotenkin tämän kulttuurisen vaihdon, se niin kuin liittyy, että siis on välttämätöntä, että me opitaan toisilta jatkuvasti. Ja jos sitä ei ole, niin eihän Suomi kehity minnekään. Sitten on pakko sanoa myöskin tosiaan tästä valtavirtaistamisesta. Siis se on ehdottoman tärkeää, että tämä on niin kuin normaalia, tämä on tavallista meille arkipäiväistä, että meillä on moninainen Suomi. Se on aina ollut, mutta nyt se on vielä, siis globalisaation takia se on vieläkin moninaisempi. Ja niissä välttämättä se moninaisuus ei todellakaan vielä näy niissä rakenteissa, mitä meillä on. Ja sen takia tarvitaan varmastikin toimenpiteitä. Ja esimerkiksi se, mitä mä ajattelen niin kuin taiteilijoista, niin tässä tuli puhetta siitä, että tarvitaanko erillisratkaisuja moninaisille taiteilijoille. Niin itse asiassa taiteilijoitakin on pidetty jotenkin erityisinä ja taiteilijoillekin on luotu erillisratkaisuja. Esimerkiksi tälläkin hetkellä taiteilijoille maksetaan työstä apurahoina ja tämä on mun ehkä henkilökohtainen missio, mutta että mun mielestä taiteilijoille, jotka ovat saaneet korkeakoulutuksen, pitää maksaa palkkaa eikä apurahana, joka on erillisratkaisu sekin. Ja siitä erillisratkaisusta on jouduttu sen jälkeen luomaan toinen erillisratkaisu. Esimerkiksi se, että koska taiteilijoilta puuttuu palkkatyötä, niin on jouduttu luomaan ylimääräiset taiteilijaeläkkeet. Korvaamaan ikään kuin sitä, että kun taiteilijalla ei ole sitä normaalia palkkatyötä. Ja nyt sitten Suomessa, kun on tämmöinen foreign born taiteilija, joka toimii Suomessa, niin silloin on varmasti vielä vaikeampi saada sitä palkkatyötä kuin sellainen, joka osaa toimia suomalaisessa yhteiskunnassa ja on alusta asti tottunut niin kuin suomalaisessa yhteiskunnassa toimimiseen. Sen takia niin näkisin, että varmaan tosiaan tarvitaan niitä erillisratkaisuja vielä jonkin aikaa, mutta että on keskeistä, että tämä on me joka päivä arjessa huomioimme tämän moninaisen Suomen. No sitten tästä ehkä rahoituksesta vielä. Taiteilijoiden palkan maksaminen on tietysti keskeistä, mutta vastaavasti siis jos me ajatellaan yhteisöjen rahoitusta, niin meidän pitää kysyä, että onko rahoitusmallit sellaisia, että niissä on insentiiviä, koska mikään ei ehkä tapahdu itsestään.
onko rahoitusmalleissa insentiiviä, toisin sanoen arviointiperusteita sille, että ikään kuin se on insentiivi sille muutokselle. No sitten tästä Taiteen edistämiskeskuksen työstä. Siis meidän ihan voisi sanoa, että keskiössä on nimenomaan se taiteilijoiden toimeentulosta huolehtiminen ja myöskin tämän niin sanotun vapaan kentän yhteisöjen toiminnan tukeminen. Me tietysti toivotaan sitä, että me voitaisiin nimenomaan arkipäiväistää tässä meidän työssä, ja kun me uudistetaan Taiken toimintaa, niin me oikeastaan pyritään koko aika siihen, että ne uudistukset itsessään, ne rakenteet ovat sellaisia, että ne ikään kuin automaattisesti ottavat huomioon myös sen muutoksen toisaalta, mitä tapahtuu siis taiteen sisällä. Siellä siis taiteen tekeminen monipuolistuu, huokoistuu, taiteen alojen väliset rajapinnat huokoistuu, mutta myös tämä moninaisuus ikään kuin automaattisesti se elää siellä, niin kuin, etenkin siellä niin kuin, nuoren polven toimijoiden keskuudessa. Toisin sanoen meidän omat toiveet vastaa aika pitkälle siis tämän työryhmän ehdotuksia kulttuurisen moninaisuuden valtavirtaistamiseksi, ja me pyritään toteuttamaan sitä käytännössä. Esimerkiksi seuraavilla tavoilla. Me koulutamme Taiken henkilöstöä ja luottamuselimissä toimivia asiantuntijoita me ymmärtämään kulttuurisen moninaisuuden kysymyksiä, eli tämä koulutusasia. Me kohdistamme asiantuntijatyöresursseja monitaustaisten taiteilijoiden työuraa tukeviin toimiin ja edistämme heidän pääsyään ammatillisiin verkostoihin. Ja me toteutamme suomalaiseen taide- ja kulttuurijärjestelmään liittyviä neuvontatilaisuuksia. Tämä varmaan tässä kehittyy pikkuhiljaa. Marraskuun alussa Taikessa aloittaa työnsä ensimmäinen kulttuurisen moninaisuuden taideasiantuntija Koko Hubara, joka toimii täällä tänään pyöreän pöydän keskustelun vetäjänä. Ja meidän ajatuksena on muun muassa juuri se, että Koko Hubaran yhtenä tehtävänä voisi olla nimenomaan tämän työryhmän selvityksen läpikäyminen ja sitten ikään kuin ehdotusten tekeminen siis Taikelle, että mitä Taike voi käytännössä tehdä näille asioille, miten me voisimme ihan käytännössä toteuttaa ja edistää asiaa. Ja Taikessa työskentelee tälläkin hetkellä siis 3 läänintaiteilijaa, joista 2 edustaa vähemmistökulttuureitamme. Ja tämän 3 läänintaiteilijan työhön sisältyy kulttuurisen moninaisuuden kysymykset. Ja sitten yksi tapa edistää asiaa, niin me olemme pyrkineet ottamaan huomioon valtion ja alueellisia taidetoimikuntia nimettäessä, että jokaisessa olisi moninaista edustusta. Taikehan ei siitä päätä, vaan taideneuvosto, mutta käytännössä siis meidän omat asiantuntijat ovat ne, jotka rakentavat sen nämä toimikuntien jäsenistön ja katsovat, että siellä on tasapainoa, siellä on miehiä ja naisia, siellä on eri taidealan ikään kuin alagenret huomioituna ja sitten tämä kulttuurinen diversiteetti. Tämä on suhteellisen hyvin onnistunut, mutta on joitakin toimikuntia, joissa on todella ollut vaikeuksia löytää sitten asiantuntijoita, esimerkiksi vaikka Itä-Suomesta, että mistä löytyy sitä diversiteettiä riittävästi. Sitten myös Taikessa tämä työ kulttuurisen moninaisuuden edistämiseksi, se on kytkeytynyt esimerkiksi tämän vuoden aikana tehtyyn kestävän kehityksen edistämiseen. Siis tämähän on yksi osa-alue sitä kestävää kehitystä. Tämän yhteydessä niin me ollaan tehty meidän kaverivirastojen, eli Museoviraston, Suomenlinnan ja Kansallisarkiston kanssa niin kuin tunnistettu tämmöistä kestävämpää toimintakulttuuria. Siinä yhteydessä myös tämä diversiteettiasia tulee väistämättä niin kuin esille. Mutta olemme osana tätä työtä niin kuin havainneet näitä kehittämiskohteita, ja sitten, jotka on hyvin samansuuntaisia kuin tässä seminaarin loppuraportissakin. Sitten yksi, millä haluamme parantaa Taiken toimintaa, niin on siis se, että meidän pitäisi kehittää tätä muunkielisten taiteilijoiden sujuvaa asiakaskokemusta Taikessa. Että tällä hetkellä meillä on ollut esimerkiksi haastavaa saada englanninkielisiä hakemuslomakkeita ja niin edespäin, johtuen siitä, että meidän järjestelmät on aika vanhanaikaisia, ne ei enää niin kuin käänny tai väänny siihen niin joustavaan kuin me itse haluttaisiin. Mutta meille on tulossa siis
uusi valtionavustusjärjestelmä, joka on rakenteilla ja pitäisi tulla 2023-2024 käyttöön. Ja sitten meillä on huomattavasti paremmat mahdollisuudet myös siis ihan siihen meidän perusydityöhön, että kun taiteilijat hakee meiltä rahoitusta, niin sitten, että se asiakaskokemus tältä erää on ainakin sitten parempi. Ja sitten meidän tietysti yhtenä tärkeänä kehittämiskohtana on virastoyhteistyö, viranomaisyhteistyö, ja siinä esimerkiksi yhteistyö vaikkapa Migrin kanssa on meillä ajatuksena, emme vielä ole kovin pitkällä, mutta kuitenkin tavoitteena se, että siellä tunnistettaisiin paremmin nimenomaan taiteilijan ammatti ja sen erityispiirteet. Eli meillä on toiveena, että tosiaan, että me saamme niin kuin moninaisten taiteilijoiden asemaa ja pääsyä palveluiden piiriin nykyistä paremmaksi. Ja haluan vielä muistuttaa tosiaan siitä, että tämän kaiken avaimena on kuitenkin se, että ihmiset on uteliaita ja niistä asenteista on kysymys, ja sitä asennekasvatusta tässä varmaankin tarvitaan. Kiitos. Good morning. Huomenta kaikille. Tietenkin hienoa olla paikan päällä, mutta huomenta kaikille myös etäyhteyksien päässä. Ja jotenkin taika syntyy ihmisistä, jotka pääsevät samaan tilaan. Nimeni on Seida Berg-Söderblom ja olen ollut festivaalin tekijänä, perustajan yli 20 vuotta, vuodesta 2005 aikaan Suomessa. Ja olen myös asiantuntija tässä työryhmässä, joka on valmistellut raportin. Olen riippumaton ammattitaiteilija muun muassa. Olen myös katsonut lukuja, rakastan lukuja ja lukenut taloutta. Ja haluaisin muutaman asian todeta tästä viimeisestä budjettileikkausuutisesta. Yleensä luova teollisuus ja kulttuuri, jossa on vuositulot 2250 miljardia USA-dollaria kokonaisuutena. Se on 3% maailman BKT:stä ja työllistää 29,5 miljoonaa ihmistä maailmassa. Ja 1% maailmasta kuitenkin on aktiivista kansaa. Mutta jos puhutaan Aasiasta ja Tyynenmeren alueesta, Eurooppahan on toiseksi suurin talousalue, jossa on 32% tulotasosta, joissa 25% työstä on maailmanlaajuisesti tarjolla. YK on sanonut, että 2021 on ollut vuosi, jolloin on kansainvälinen luovan talouden kestävän kehityksen vuosi. Ja tätä takana oli se, että ihmiskeskeinen, inklusiivinen kehitys on se, missä taide ja kulttuuri, eli me, voimme toimia. Ja se ei ole koskaan ollut ajankohtaisempaa kuin nyt. Ja tämä on tausta. Ja tässä pitäisi sijoittaa maailmanlaajuisesti kasvavimpaan sektoriin, mutta nyt täällä leikataankin budjettia pois taiteelta ja kulttuurilta, ja se on huonoa päätöksentekoa. Eli kun tämän olen sanonut, niin palataan nyt sitten tämän päivän aiheeseen, eli monimuotoiseen Suomeen. Ensinnäkin olen iloinen ja kunnioitettu siitä, että minut on kutsuttu puhumaan tänne tänään ja kommentoimaan tätä työtä. Pasi Saukkonen jo kertoikin teille tiivistetysti ja myös niistä suosituksista, mitä taide, kulttuuri ja moninainen Suomi raportista löytyy. Ja nämä suositukset näkyvät sieltä raportista ja ne ovat selkeitä. Ne ovat suunnattuja ja myös realistisia. Tarkoituksena poistaa syrjintää ja vähentää epätasa-arvoisuutta nykyisessä järjestelmässä. Ja meiltä on pyydetty ratkaisua haasteisiin. Ne ovat kyllä monimuotoisia, monimutkaisia, eikä niitä voida yhdestä näkökulmasta ratkaista. Meillä pitää olla kollektiivinen visio asioista. Visio, joka ei rajoitu vain siihen asiantuntijuuteen, mitä tällä asiantuntijaryhmällä on. Eikä tätä voida myöskään ratkaista tällaisen yhdenmukaisen Suomen lähestymistavan kautta. Esimerkiksi, joka on nähty monessakin paikallisessa taidemaailmassa jo vuosien ajan. Meillä pitää olla visio, joka on yhteisesti tuotettu, joka on inklusiivinen, joka ottaa kaikki mukaan. Ja tärkeintä vielä, että siellä on mukana ne, jotka rakenne on pistänyt syrjään aikaisemmin. Tästä syystä haluan aluksi, että me tunnistamme
itse taiteilijoiden osallistumisen ja kulttuurialan työntekijöiden osallistumisen. He ovat olleet mukana työpajoissa meidän kanssamme ja ovat jakaneet heidän omaa kokemustaustaansa meidän kanssamme. Eli siksi heidän ajatuksensa ovat tulleet tänne perustavaksi osaksi raporttia. Ja haluan vielä puhua tuosta erityistehtävästä, joka on annettu tälle työryhmällemme, eli viedä eteenpäin mahdollisuuksia niille ihmisille, joilla on ulkomaalaistausta, tulla mukaan ammatilliseen toimintaan ja muuhun taiteelliseen ja kulttuuriseen toimintaan. Minä olen yksi näistä henkilöistä itse, ja siksi tämä raportti on minulle henkilökohtainen asia. Eli kaikki, mitä minä sanon, on minulle henkilökohtaista ja poliittista. Monimuotoisuus ja muutostyö vaatii sitoutumista, toimintaa ja vastuullisuutta. Riitta Kaivosoja ja Paula Tuovinen ovat kertoneet meille, että ministeriö ja Taike ovat sitoutuneita nykyrakenteen muuttamiseen. Tämä rakenne ei ole antanut tasavertaisia mahdollisuuksia kaikille, varsinkaan ulkomailla syntyneille ammattilaisille, jos puhutaan työllistymisestä ja myös kasvusta, joka on taiteellista ja ammatillista kasvua. Niin kauan kuin ulkomailla syntyneet ammattilaiset eivät pääse edustamaan itseään päätöksentekorakenteisiin näissä taide- ja kulttuuri-instituutioissa ja niin kauan kuin siellä on tietty eliitti vain, me emme voi puhua demokraattisesta osallistumisesta. Silloin kun taidepuolella on hallinnossa, luovassa puolessa vain homogeenisesti valittuja portinvartijoita, niin silloin ei saada tarpeeksi valtaistamista ihmisille, jotka ovat syntyneet muualla. Ja kuitenkin tämä yhteiskunnan tulevaisuus riippuu heistä. Me emme voi puhua siis sosiaalisesta oikeudenmukaisuudesta. Yksi perustavanlaatuista arvoista, eli tasavertaisuutta, ei voida ottaa itsestäänselvyytenä. Minä vaadin toimintaa. Marinin hallituksen sukupuolten välinen tasa-arvosuunnitelma 2020-2023. Tuossa raportissa on sanottu, ja haluan lainata raportista, että työmarkkina-asema naisilla, joilla on ulkomaalainen tausta, on erityisen heikko asema. Vaikka heillä on hyvä koulutustausta, osaavat kieliä, vaikka he ovat asuneet 15 vuotta Suomessa, he eivät kuitenkaan pääse työllistämisprosenteissa sille tasolle, joka on Suomessa syntyneillä. Ja jos tätä ajatellaan vielä mittakaavassa, 45% naisista, jotka ovat syntyneet ulkomailla, ovat työttömiä tässä maassa. Korkeasti koulutettuja ihmisiä, päteviä naisia. Minä vaadin toimintaa. Ja haluan vetoa teihin kaikkiin tässä huoneessa ja myös niihin, jotka ovat etäyhteyksien päässä. Eli kenellä on valta rekrytoida, kutsua ja sitoutua myös muita ihmisiä taiteelliseen työhön. Eli varsinkin niitä, jotka katsovat ja odottavat itsensä naisiksi. Haluan, että muistatte tämän paradoksin, mikä meillä on. Joka kerta, kun te olette ylpeinä ja ilmoitatte, että Suomi on sukupuolten välisen tasa-arvon ykkösmaa. Muistakaa, että siinä on paradoksi. Ja miettikää todella omaa roolianne, kun te olette rakentamassa tiiliseinää naisten eteen ja heidän oikeutensa työhön. Aina kun te teette päätöksiä, mietitte, kuka on pätevin, kuka on sopivin ehdokas. Yleensä valitaan suomalainen henkilö. Se, jolla on se samanlaiset ajatusmallit kuin sinulla itselläsi, jotta jatketaan toimintaa niin kuin ennenkin, eikä oikeastaan ole todellisesti osallistavia ja oikeudenmukaisia. Miettikää juuri näitä naisia, eli meitä. Eli teidän päätöksenne vuoksi meidät on pakotettu taloudelliseen riippuvaisuuteen. Meiltä on otettu pois ammatillinen tällainen oma ymmärrys itsestämme tässä maassa. Eli omani itseni puolesta, kollegojen puolesta, ystävien puolesta me olemme koulutettuja, lahjakkaita, naistaiteilijoita, kulttuuriammattilaisia. Meidän nimissä minä vaadin toimintaa. Minä uskon esimerkin voimaan. Ja näissä nykyolosuhteissa ministeriöllä on mandaatti ohjata ja inspiroida taide- kulttuurialoja ja sen toimijoita hyvän esimerkin kautta. Eli näyttäkää meille tietä. Vaadin toimintaa ja vastuullisuutta, erityisesti opetus- ja kulttuuriministeriöltä. Ja tässä raportissa se kannustaa kaikkia taidetoimintaa, kulttuuriinstituutioita tässä maassa olevaan inklusiivisia.
vaadin toimintaa kaikilta. Eli kaikkien täytyy rakentaa uudelleen taideekosysteemi, missä on oikeudenmukaisuutta, tasavertainen pääsy tietoon, resursseihin, mahdollisuuksiin. Olemme ammattilaisia ja pääsemme ilmaisemaan itseä täysimääräisesti taiteellisena kulttuurissa kentässä. Mielestäni tämän muutoksen työn ytimessä on se, että löydämme ratkaisuja, vastauksia tärkeimpiin kysymyksiin, eli joita ei ole oikeastaan pitkän aikaan esitettykään taiteessa ja kulttuurissa. Miten meistä tulee relevantteja Suomen yhteiskunnalle tänä päivänä? Kuka saa sen mahdollisuuden osallistua tämän Suomen nykynarratiiviseen taidekenttään? Ja tämän kommentin haluan päättää siihen, että haluan kiittää kaikkia, jokaista työryhmän jäsentä, joka on antanut minulle toivoa, että tulevaisuus on valoisampi. Minä olin ainoa ei-suomea puhuva jäsen tässä työryhmässä itse, ja joka sai tulkkausapua. Ja mielestäni tämä on varmaan normi tulevaisuudessa, muissa tapauksissa ja kokouksissa. Ja vielä viimeinen. Inkluusio alkaa toiminnasta ja se kukoistaa vastuullisuuden kautta. Kiitos. Kiitos Paula ja Seida näistä sanoista. Ja nyt on kaikilla muillakin mahdollisuus kommentoida, siis sekä täällä paikan päällä että siellä kotikatsomossa. Nuura tulee eteen lukemaan kotikatsomoiden kommentteja ja Kaisa kuljettaa mikrofonia. Älkää sanoko vielä ennen kuin mikrofoni on lähellä suutanne, jotta sitten kotikatsomon ihmiset kuulee kaikki kanssa. Onko kaikki nyt näin suunnattoman yksimielisiä kaikista? Kenelläkään ei ole mitään kommentoitavaa. Hämmentävä. Ole hyvä. Hei vaan kaikille, Anna Danchev on mun nimi. Olen laulaja, säveltäjä, suomalainen, maahanmuuttajataustainen, taiteenkentän ammattilainen. Edustan uusia vähemmistöjä ja toimin musiikkikentällä Suomessa monessa eri roolissa. Puheenvuoroni on todella lyhyt. Haluan oikeasti henkilökohtaisesti kiittää teitä kaikkia, jotka olette tehneet tätä työtä tästä tekstistä, mitä täällä puhutte, ja annatte voimaa minulle henkilökohtaisesti jatkaa työtä. Kuten Jada sanoi ihanassa puheenvuorossaan, tämä on henkilökohtaista. Tämä on ihmisbisnestä. Ihmisbisnestä on se, että tehdään taidetta, joten kaikki nämä sanat koskettavat yhtä yksittäistä ihmistä, kuten minua. Kiitos. Joo, Anjolin Gryne tässä, hei. Kiitos myös. Olen ollut tämän työryhmän jäsen. Oli mielenkiintoinen työ, mutta joo, mä mietin näitä leikkauksia. Miten nyt tästä eteenpäin, koska tämä ei ole mitään pieniä leikkauksia. Ja mikä ovat niin kuin muutenkin taide- ja kulttuurielämä Suomessa, niin on hankalaa. Ihan ei tarvitse olla syntyperäisesti muualta kuin Suomesta, vaan se on raaka laji ja miten pärjätä. Mietin, että tämä on ehkä kysymys nyt sitten ehkä niille, jotka tietävät, että miten tämä tulee vaikuttamaan nyt taide- ja kulttuurielämään ensi vuonna ja sitä seuraavana. Ja mitkä niin kuin nämä mahdollisuudet ovat taiteilijoille toimia Suomessa tästä eteenpäin. Onko muita kommentteja? Entäs kotikatsomo? Ja siellä on Jaana. Jaana ensiksi. Hello everybody, my name is Jaana. Hei kaikille, nimeni on Jaana Simula ja olen johtajana Globe Art
Pointissa ja haluan todellakin kiittää Seida Berg Söderblomia siitä, että hän pyysi meitä tarttumaan toimeen. Otetaan tämä painolasti pois hänen harteiltaan ja työskennellään yhdessä. Tehdään se. Hello, my name is Sepide. Hei, nimeni on Sepide Raho, olen taiteilija ja tutkija. Minullakin on ollut tilaisuus työskennellä Globe Art Pointissa ja halusin kiittää kaikkia tämän työryhmän jäseniä ja myöskin ministeriön henkilöitä, jotka antoivat minulle ja ystävilleni, kollegoilleni toivoa täällä Suomessa. Halusin esittää yhden yksinkertaisin kysymyksen. Milloinka näemme, että tämä toimintasuunnitelma laitetaan toimeen? Milloin se on valmis ja milloin saamme nähdä näitä toimenpiteitä toimeenpantavan instituutioissa? Kiitos. Hello, my name is Walter Fondo. Hei, nimeni on Jevon. Olen erästä yhdistyksestä ja kuulun myös muihin yhdistyksiin ja järjestöihin hallituksen jäsenenä. Olen tehnyt työtä monissa näissä ympyröissä ja tavannut paljon erilaisia ihmisiä. Ja olen kiinnostunut erityisesti tästä tutkimuksesta. Oli todella realistisia nämä tulokset, erityisesti koska täällä oli myös akatemian edustajia. Ja monimuotoisuus ei ole ainoastaan kysymys ymmärtämisestä, vaan siitä, että koulutus on erittäin keskeistä ja tärkeää. Tämä on realistinen pointti. Suomi ei tule olemaan enää sellainen kuin aiemmin johtuen maahanmuutosta. Ja näin tuodaan yhteen monimuotoisuus ja kulttuuri, sen uusia kulttuurisia vaikutteita sen olemassa olevan kulttuurin kanssa. Ja meidän täytyy luoda sellainen sellainen ympäristö, jossa me voimme tehdä päätöksiä yhdessä. Jos me tarvitsemme ihmisiä, jotka tekevät päätöksiä ja heillä on erilaiset taustat, heidän täytyy ymmärtää tätä todellisuutta, jotta he voivat tehdä oikeanlaisia päätöksiä. Ehkä meillä voisi olla edustusta eri ryhmistä. Ei kukaan tiedä minua paremmin, millaista on Afrikassa, enkä minä tiedä, millaista on Aasiassa paremmin kuin joku aasialainen. Tämä on siis se, mitä me haluamme kuvastaa ja jonka haluamme ottaa esiin. Meidän täytyy tuntea nämä eri monimuotoisuuden konnotaatiot. Ja kuka niistä parhaiten tietää ja tuntee kuin niiden kulttuurien edustajat? Siellä siis tämä, joo. Ja sitten Henri siitä heti seuraavana. Mä oon Marita Muukkonen, Artist at Risk-järjestön perustaja ja johtaja. Kommentoin muutamaa asiaa. Hienoa, että Taiteen edistämiskeskus on ryhtymässä neuvotteluihin Migrin kanssa. Ensinnäkin se, että tänne saadaan ammattitaiteilijoita. Mä sanon saadaan, koska hakijoissa on hienoja ammattimaisia taiteilijoita, mutta usein täällä ei tunnusteta sitä, että taiteilijat on vaarassa, taiteilijat on vainottuja, heitä karkotetaan. Siitä seuraava kysymys, joka liittyy esimerkiksi tällä hetkellä afganistanilaisten taiteilijoiden tilanteeseen. Suomessa UM:n ja hallituksen puolelta ei ole tunnustettu sitä, että taiteilijat on vaarassa. Taiteilijat on suuri riskiryhmä EU-maista. Ranska on oikeastaan Saksan rinnalla ainut, joka tämän asian tunnustaa. Meillä on hakijalistoilla 1600 hienoa ammattitaiteilijaa. Taiteen kenttä on aktivoitunut muissa Euroopan maissa suuresti siihen avaamaan instituutioitaan. Volksbühne Saksassa, Marseissa, Mutsem, Fries. Me oltiin käymässä Fries-residenssi-instituutiossa kulttuurikeskuksessa. He valitti, että heillä on vain 50 taiteilijaa residenssiasunnoissaan ja niin edespäin. Eli tietyllä lailla täällähän nyt
leikkaukset puhuttaa ja tietysti se on ymmärrettävää, että se on se prioriteetti, mutta on muistettava, että jotta niitä ammatti-ihmisiä myöskin tänne tulee, hakijoissa on hienoja ihmisiä, on myös pidettävä rajat auki ja tunnustettava se, että taiteilijat tarvii turvaa, kun ollaan tällaisissa tilanteissa. Ja tietysti liittyen leikkauksiin se, miten Ranska, Saksa, Ruotsi on tässä tilanteessa lisännyt resursseja. Ja niistä esimerkiksi Ranskassa osa varoista suuntautuu taiteilijoille, jotka tulee muualta. Saksan UM on budjetoinut 10 miljoonaa afganistanilaisten taiteilijoiden vastaanottamiseen. Eli tietyllä lailla on muistettava se, että jotta yhteiskunta on diversi, niin tarvitaan hienoja tekijöitä muualta myöskin vielä lisää Suomen maan sisälle. Eli hienoa, jos olette ryhtymässä Migrin kanssa neuvotteluihin, sitä tarvitaan tällä hetkellä. Kiitos. No hei, kiitoksia. Lyhyt esittäytyminen. Henri Terho, Taiteen edistämiskeskus, 1.11. lähtien taiteen tukemisen päällikkö. Tämä on varmaan ensimmäinen julkinen puheenvuoro tästä roolista, mitä mä tässä tilaisuudessa nyt käytän, niin sikäli pulssi kiihtyy hetkeksi. Mutta mä ajattelin, että tämä naapurikysymys tässä käytävän toisella puolella ansaitsee ehkä pientä pohdintaa ja vastauksen siitä, miltä tämä leikkaustilanne näyttää jotenkin sinne lattiatasolle vietynä siihen, että miten taiteen minä hidastan tahtia, pahoittelen. Arjen inkluusio-kommentti tässä vaiheessa, niin otan tämän huomioon. Eli tämä leikkaus, joka tällä hetkellä häämöttää ensi vuoden määrärahoissa, tulee Taiteen edistämiskeskuksessa kohdentumaan aika monen sellaiseen instrumenttiin, joka käsitellään niin sanotun vertaisarvioinnin periaatteella. Eli toimikunnissa työskentelevät taiteilijajäsenet arvioivat hakemuksia ja pohtivat sitä, millä tavalla leikkauksetkin näkyvät siellä käytännön arjessa ja päätöksissä. Ja jo heti ensimmäisten kommenttien jälkeen tuntuu päivän selvältä, että siellä nämä toimikunnat kollektiivisesti joutuvat pohtimaan aika paljonkin uudella tavalla, uudelta pohjalta sitä, minkälaiset asiat ovat tällaisessa tilanteessa kaikkein tärkeimpiä ja mihin tulee todella kiinnittää huomiota ja missä se vastuu oikeasti lepää siellä kollektiivisessa päätöksenteossa. Ja olettaisin, että kun me siirrymme kohti päätöksentekoa tämän nyt käynnissä olevan hakukierroksen osalta, niin siellä tullaan käymään paljon perusteellisempiakin keskusteluja siitä, että miten todella tällaisessa tilanteessa täytyy muistaa säilyttää sellaisia, mitkä ovat todella kriittisiä tälle yhteiskunnalle ja tälle taiteilijakentälle. Se toinen kommentti, mikä liittyy tähän akuuttiin tilanteeseen, on se, että nythän me olemme olleet huolestuttavien määräraha-asioiden äärellä, mutta ehkä tässä on kohtuullista myös muistuttaa sitä, että kaikki ei kuitenkaan ole nyt tässä kohtaa tässä samassa kuopassa. Eli meidän taiteilija-apurahajärjestelmämmehän näyttää olevan tässäkin tilanteessa turvattu. Eli ensi vuodelle se 545 taiteilija-apurahaa on taas tiedossa ja päätökset ollaan tekemässä ensi vuonna. Ja pitkällä perspektiivillä voi analysoida, että taiteilija-apurahajärjestelmä on pikkuhiljaa koko ajan paremmin ja paremmin tunnistanut erilaisia monikulttuurisuuteen liittyviä elementtejä ja aspekteja. Tavallaan tunnistetaan koko ajan hieman paremmin eri taustaisia taiteilijoita. Ja se näkyy siellä päätösluetteloissa yhä paremmin. Ja se on ehkä olennainen osa sitä inkluusiota siellä taiteen rahoituksen kentässä, että siellä on koko ajan enemmän ja enemmän myös ulkomaalaistaustaisia taiteilijoita, jotka saavat sen perustoimeentulonsa meidän taiteilija-apurahajärjestelmässä. Ja siinä mielestäni liikutaan siinä kaikkein oleellisimmassa kysymyksessä, miten niissä päätöksissä osataan arvioida ja tunnistaa ne hakijat oikein. Kiitoksia. Mun täytyy olla julma ja siis tästä varmaan olisi paljon vielä keskustelua. Jatketaan lounaalla ja jatketaan pienellä välillä, mutta Riitta Kaivosoja vielä, jos sanoo viimeisen sanan ja sen jälkeen mennään käymään pienellä huilauksella. Joo, kiitos kovasti mahdollisuudesta. En nyt viimeistä sanaa varmaan välttämättä ole sanomassa, mutta siis kun kysyttiin nyt tästä leikkausten vaikutuksista, niin meillähän on Suomessa valtion kulttuuribudjetti. Että meidän täytyy muistaa nyt siis tämä kulttuurirahoituksen rakenne, että
että enitenhän rahoitusta kulttuurille ja taiteelle Suomesta tulee pääsylippuina ja ostettuina tuotteina. Eli me kuluttajat rahoitamme eniten kulttuuria. Toisella sijalla on kunnat. Kunnat rahoittavat enemmän kulttuuria ja toimintaa Suomessa kuin valtio, ja kolmannella sijalla on valtio. No, valtion kulttuuribudjetti on kaiken kaikkiaan, ja tämäkin on vähän semmoista suhteellista, vähän vajaa 600 miljoonaa euroa vuodessa, mutta tämä on tosi hankala keissi ikään kuin, koska ei Euroopan tasollakaan, vaikka pitkään on pyritty saamaan selvyyttä, että miten näitä kulttuuribudjetteja niin kuin verrataan, niin ei ole onnistunut, koska esimerkiksi Suomessa siihen kulttuuribudjettiin ei liity esimerkiksi koulutukseen liittyvät euromäärät. Siihen ei kuulu myöskään esimerkiksi kirjastojen rahoitus, joka nykyisin on osana tuolta yleistä kuntien valtionosuutta tai kuntien kulttuuritoiminnan valtionosuudet, mutta se osa, joka on nyt opetus- ja kulttuuriministeriössä, niin se on semmoinen vajaa 600 miljoonaa euroa. Ja siitä on perinteisesti tullut puolet Veikkauksen tuotosta, eli meidän kansallisen monopolina toimivan rahapeliyhtiön tuotosta, ja se tuotto on nyt sitten dramaattisesti laskenut. Et se oli vielä yli miljardin vuosina 2016 eka kertaa ja vielä vuoteen 2020, mutta silloin itse asiassa vuoteen 2019 se oli yli miljardi yhteensä. Silloin meillä oli aikanaan myös Raha-automaattiyhdistys ja Fintoto niin kuin omina yhteisöinä. Näin 3 yhteisön yhteinen tuotto oli miljardi. Nykyisin ne on sulautuneet tähän Veikkaus Oy:hyn, eli meillä on vain yksi yhtiö, joka järjestää Suomessa rahapelejä, eli Veikkaus, ja se tuotto tosiaan oli vielä vuonna 2019 yli miljardi euroa. Se laski tosi paljon, monta 100 miljoonaa euroa vuonna 2020 tämä tuotto, ja valtio on kyllä kompensoinut kovasti sitä tuottoa, eli sen tuoton laskua, eli tänä vuonna se on ollut melkein täyskompensaatio, ja ensi vuonna se kompensaatio on 330 miljoonaa euroa, ja vuonna 2023 306 miljoonaa euroa, eli monta 100 miljoonaa euroa on kompensoitu sitä alenevaa tuottoa, mutta se kompensaatio ei ole ensi vuonna enää täysi. Ja se pienenee hiukan sitten vuoteen 2023. Ja tästä nyt aiheutuu sitten tämä ongelma, ja tämä on puoleen tätä valtion kulttuuribudjettia kohdistuva ongelma. Et siellä meillä on paljon toimintoja, joita ei leikata. Täällä todettiin jo nämä lakisääteiset taiteilija-apurahat ja sitten myös kuvataiteen näyttöapurahat. Niihin ei kohdistu leikkauksia. Siellä ei valtionosuustoimijoiden toimintaan kohdistu leikkauksia. Siellä on taiteilijaeläkkeitä ei leikata ja monia muitakin kohteita, joita ei leikata. Mutta sitten siellä me joudutaan leikkaamaan tosiaan, tai ollaan suunniteltu, miten ne leikkaukset toteutuu sitten ensi vuonna. Ja siellä on erilaisia, me ei ole tehty juustohöylällä sitä suunnitelmaa, vaan siellä on myös näissä rahapelitoiminnasta rahoituksensa saaneiden osaa ei leikata ollenkaan, osa poistetaan kokonaan rahoituksen piiristä, osa leikataan 50%, osa 25%, osa yleinen leikkaus on 15%, sitten siellä on pienempiä 3, 4, 7% leikkauksia. Ja tässä niin kuin todellisuudessa me nyt olemme. Ja tietenkin nyt kun tämä tuli julki, tiistaina oli iso tilaisuus ministeri Kurvisen johdolla, niin nyt tämä keskustelu sitten on alkanut, ja se on oikein hyvä että keskustellaan kulttuurin rahoituksesta ja miten sitä pitäisi kehittää. Sehän on siis, tämä kokonaisuus on osa hallituksen esitystä eduskunnalle ensi vuoden talousarvioksi. Ja sitten, että parhaillaan siellä sitten valiokunnat, erityisesti valtiovarainvaliokunta ja sivistysvaliokunta sitten tätä budjettia käsittelevät eduskunnassa. Päätös saadaan eduskunnasta sitten joulukuussa, perinteisesti aina niin kuin jouluviikolla tai edellisellä viikolla. Eli sinne saakka sitten, silloin se päätös on sitten tehty. Ja nythän hallituksessa on täydentävän talousarvioesityksen laadinta myös nyt vielä vireillä, että katsotaan nyt tätä syksyä sitten, mutta että tämä on se kokonaistilanne. Kiitos.
Kiitoksia. Näissä tunnelmissa lähdetään jalottelemaan 10 minuutiksi. Tullaan takaisin 11:42. Jatketaan iltapäivän ohjelmaa. Meillä on tässä vielä mielenkiintoinen kakku ennen lounasta käsillä. Saanko pyytää paikan päälle toimittaja, kääntäjä, kirjailija ja kohta tulevan kollegani Koko Huparan? Ole hyvä. Jatketaan siis pyöreän pöydän eli 3-4-mallisen systeemin kanssa. Mulla on tämmönen. Kuuluuko hyvin? Hyvä. Mulla on tämmönen Madonna. Mä ehkä laulan. Ei mä laula oikeasti. No niin. Tervetuloa tähän osioon nimeltä Pyöreän pöydän keskustelu, jonka Maikki kylläkin pointtasi hyvin, että onkin 4-muotoisen pöydän keskustelu, mutta se ei varmaan haittaa. Mun nimi on siis Koko Hubara, on kirjailija ja toimittaja. Ehkä tunnetaan parhaiten Ruskeat tytöt median perustajana ja sitä kautta olen Suomen ensimmäinen ei-valkoinen päätoimittaja vuodesta 2017. Siis on tämmöinen ensimmäinen asia tapahtunut Suomen historiassa. Sitä myöten tietenkin haluan kiittää näitä edeltäviä puhujia näistä tärkeistä pointeista. Nehän on siis monille meistä henkilökohtaisia, ei pelkästään työelämään, vaan myöskin ihan henkiin jäämiseen ja olemassaoloon liittyviä kysymyksiä, joita ei voi niin kuin sulkea tähän niin kuin, vaan tähän niin kuin kulttuuri- tai taidekentälle. Täällä puhuttiin paljon ulkomaalaistaustaisista ja maahanmuuttajista ja maahanmuuttajataustaisista ihmisistä, mutta näillä nykyisillä tilastomenetelmillä niin mä olen esimerkiksi ihan täysin syntyperäinen suomalainen. En ole valkoinen suomalainen, olen ruskea ihminen ja rodullistetuksi usein tuleva ihminen. Ja, sitä kautta niin kuin yksi semmoinen lisäpalanen tässä keskustelussa tänään toivottavasti. Mutta joka tapauksessa tänään ei ole mun luento aiheesta ruskeus, vaan tässä on tulossa kohta mahtava porukka asiantuntijoita. Meillä on tunti aikaa. Kukin heistä esittää ensin tämmöisen avauspuheenvuoron noin 5 minuuttia, sitten keskustellaan pikkasen tästä raportista ja sen herättämistä ajatuksista ja siitä, että miten nyt sitten me kaikki ihmiset voidaan yhdessä tästä mennä eteenpäin. Ja sitten loppuun toivottavasti ehditään vielä ottaa muutama yleisökysymys tai kommentti. Joten saanko kutsua tänne nyt meidän keskustelijat? Ottakaa ihan vapaasti paikka. Siellä on 6 upeata tyyppiä, jotka saavat siis itse esitellä itsensä ja organisaationsa. Ja ottakaa vettä matkalla. Mennään ihan järjestyksessä sillä tavalla, että aloitetaan vaikka tästä suoraan mun vasemmalta. Keitä olette ja mitä teette ja mitä jotain ensitunnelmia. Mennään sitten syvemmin keskusteluun siitä, että mitä tämä raportti ja tämänpäiväinen keskustelu teissä herättää. Go ahead, Ruby. So shall I start then? Yes, what I have to say? Okay. Good morning everyone. Huomenta kaikille. Olen Ruby. Olen puheenjohtaja Globe Art Pointissa. Ja kaikki asiat ovat Globe Artin tavallaan lähestymistapoja, ei minun henkilökohtaisia ajatuksia, vaan Globe Art Pointin ajatuksia. Globe Art Point on olemassa, jotta voimme edistää ulkomailla syntyneiden ammattikulttuuri-ihmisten ja taiteilijoiden asiaa. Se on kattojärjestö ja jäsenet ovat eri yhteyksistä, kulttuurimaailmasta, taidemaailmasta, syntyneet ulkomailla. He ovat myös taiteilijoita ja kulttuurityöntekijöitä, eli edunvalvontaa. Meillä on myös Gap Info ja Gap Lab. Tässä edunvalvonnassa me olemme aktiivinen osa kulttuuri- ja poliittista päätöksentekojärjestelmää ja myös kehitysprosesseja Suomessa.
GAPin infon kautta me keräämme tietoa, välitämme ja jaamme sitä. Ja GAP Labin kautta kehitämme siltoja taiteilijoiden ja kulttuurityöntekijöiden välille ja myös instituutioiden välille ihan täällä reaalielämässä. Ja GAP toimii hyvin paljon siellä, missä me olemme myös itse olleet mukana siis tässä vuoden ajan raporttia laatimassa. Meillä oli Jada, joka hienosti puhui aikaisemmin, ollut meillä entinen puheenjohtaja, joka on paljon käyttänyt aikaa ja vaivaa siihen, että hän on laatinut raporttia. Projektissa oli myös mukana koko GAPin hallitus ja GAP-tiimi, eli kaikki jäsenet. Eli meidän yhdistys on ollut myös mukana paljon jakamassa tietoa näistä 3 temaattisesta työpajasta ammattilaisille ihmisille, jotka ovat syntyneet muualla kuin täällä. Ja myös tämä loppuraportti menee meidän kauttamme eteenpäin Suomessa taide- ja kulttuurikentällä. Ja seuraavan 2 vuoden aikana visio on keskittyä työllistymiseen, ammatilliseen kehittymiseen taide- ja kulttuurisektorilla. Niin kuin raportissa sanottiinkin, niin taide- ja kulttuuriorganisaatioiden pitää yksilöidä, tunnustaa ja aktiivisesti poistaa rakenteita, jotka ovat syrjiviä ja myös sellaisia, joita näkyy rekrytointikäytänteissä. Ammattilaiset, jotka ovat muuttaneet tänne Suomeen, heillä on paljon osaamista ja taitoa, kun he tulevat maahan. Me uskomme, että sellaiset olosuhteet pitää luoda, jossa parannetaan tietämystä ja niitä taitoja, mitä tarvitaan työssä ja uran edistämisessä. Eli tässä mielessä Global Point meillä on 2-päiväinen konferenssi 2022, eli Art Summit nimeltään. Siellä on tarkoitus saada dialogia aikaiseksi kaikkien Suomen taide- ja kulttuurikentän ihmisten kanssa. Siellä puhutaan urakehityksestä, itsensä valtaistamisesta, voimaistamisesta ja yhteisön rakentamisesta. Eli paneelikeskusteluita, workshoppeja tullaan järjestämään ja sinne osallistujat voivat tulla mukaan oppimaan ja myös antamaan omia ajatuksia tähän foorumiin. Ja odotamme innolla, että tapaamme 21. ja 22.4.2022 GAP Art Summitissa, joka pidetään Lukkanissa Helsingissä. Kiitos. Hei vaan kaikki, mä olen Reetta Hautamäki Suomen elokuvasäätiöstä. Mä olen säätiön viestintä- ja tutkimusosaston päällikkö. Mä voin ihan nopeasti kertoa, mitä säätiö tekee, jos ei se ole kaikille vielä ihan tuttu toimia. Eli elokuvasäätiön tehtävänä on tukea ja edistää suomalaista elokuva-alaa. Se tarkoittaa sitä, että me jaetaan veikkausvoittovaroista tulevaa tukea elokuvan käsikirjoittamiseen, tuottamiseen, niiden esittämiseen ja levittämiseen. Eli ihan elokuvateatterin toimintaan ja niiden laitehankintoihin, kulttuuriviennin hankkeisiin, kaikkeen tällaiseen tarpeelliseen. Tämän lisäksi me vastataan aika pitkälle myös suomalaisen elokuvan kansainvälisestä festivaalilevityksestä ja tietenkin promotoidaan suomalaisia elokuvia ja niiden tekijöitä kansainvälisesti. Näiden lisäksi tietenkin säätiö kerää tosi paljon tietoa elokuva-alan toiminnasta, eli tilastoidaan ja tutkitaan ja sitten pyritään viestimään mahdollisimman aktiivisesti niistä laajalle vastaanottajakunnalle. Ja totta kai julkisen rahan jakajana säätiöllä on velvollisuus huolehtia siitä, että meidän suomalainen elokuva heijastaa yhteiskuntaa juuri sellaisena, millä se näyttäytyy. Eli kaikille erilaisille yleisryhmille löytyy samaistuttavaa sisältöä ja että kaikilla on yhtäläiset mahdolliset päästä kertomaan niitä omia tarinoitaan elokuvan muodossa, että niitä ei kerrota kenenkään puolesta, vaan tekijät pääsee itse sitten niitä tarinoitansa kertomaan. Ja lyhyesti elokuva-alan moninaisuustoimista näin laajemmin voin sanoa sellaista, että keskustelu sanotaan Euroopan tasolla moninaisuudesta on nyt niin kuin aktivoitunut viimeisen parin vuoden aikana, että sitä ennen keskityttiin aika pitkälle, kun puhuttiin tasavertaisuudesta, niin nimenomaan sukupuolten väliseen tasa-arvoon, mutta nyt se keskustelu on laajentunut koskemaan just kaikkia aliedustettuja ryhmiä. Ja toimiinkin on ryhdytty, että tänä vuonna on muun muassa perustettu Euroopan laajuinen New Dawn-rahasto, jossa Suomen elokuvasäätiö on myös mukana, joka auttaa elokuvan tekijöitä verkostoitumaan. Voitko puhua vähän hitaammin? Sori. Joo, mulla on tapana pistää nauha päälle ja vaan papattaa läpi, niin hidastan puhettani. Joo, eli tosiaan tämmöinen Euroopan laajuinen New Dawn-rahasto on perustettu ja heidän tarkoitus on auttaa elokuvan tekijöitä verkostoitumaan ja sitten edistämään omia projekteitaan aina tuotantoon asti. Ja he myös ihan konkreettisesti rahoittaa näitä tuotantoja, eli tavoitteena on noin 5-10 tuotantoa laittaa eteenpäin vuosittain, joissa joko ohjaaja, käsikirjoittaja tai tuottaja on jostain tämmöistä syrjintää kokevasta ryhmästä. Että tämmöisiä askelia on Euroopan tasolla ja otettu, ja myöhemmin keskustelussa voin sitten kertoa vähän tarkemmin, mitä elokuvasäätiöllä ja Suomessa ollaan asian eteen tehty. Hei kaikille, mä oon Elina Anttila, Suomen kansallismuseon ylijohtaja, ja kysyn nyt vielä Kokolta, että onko tarkoitus nyt vain esittäytyä ja sitten palataan näihin meidän laajempiin näkymiin puheenvuoroina. Esittäytyä ja jos haluaa jotain pientä sanoa
mutta mennään sitten syvemmin kohta asioihin. Joo. Suomen kansallismuseon näkökulmasta tietysti puhun myös ylipäätään museokentän näkökulmaa tässä tilaisuudessa ja kulttuurihistoriallinen museo ja taidemuseo on tietysti toimijoina osittain samantyyppisiä, osittain erilaisia. Täällä on tänään paljon puhuttu taiteista ja taiteilijoista, mutta sitten koko tämän kulttuurin näkökulmasta ja myös kulttuuriperinnön näkökulmasta haluan tänään käyttää puheenvuorojani. Museovirastohan on Suomen kansallismuseon katto-organisaatio ja teemme paljon yhteistyötä koko museoalan kehittämiselle ja niistä asioista sitten varmaan lisää kohta. Kiitos. Hei kaikki, mun nimeni on Aleksi Malmberg. Musta tänään oli tosi painokkaita, vahvoja ja tärkeitä puheenvuoroja ja erityisesti haluan myöskin kiittää työryhmää tästä raportista, joka on selkeä ja konkreettinen ja muutokseen johdattava, koska meillä on aika paljon työtä edessä. Mä olen itse siis työskennellyt taiteen ja kulttuurialalla moninaisissa tehtävissä, ennen kaikkea vapaalla kentällä, festivaaleilla, ja sitten viimeiset 4 vuotta ennen nykyistä tehtävää niin Suomen Benelux-instituutissa Brysselissä suomalaisten ja Benelux-alueen taiteilijoiden vuorovaikutuksen vahvistamiseksi. Ja nykyään mä toimin Helsingin kaupungin orkesterin intendenttinä. Ja tässä ominaisuudessa olen toki moninkertaisesti niin henkilönä kuin edustamani organisaation näkökulmasta etuoikeutettu. Myös koska koko sen länsimaisen taidemusiikin juuret, DNA ja identiteetti lähtee niin kirkollisen kuin poliittisen ylimystön, hovien ja eurooppalaisen valkoisen perinteen juurista. Ja meillä on niin kuin, sitä historiaa on paljon käsiteltävänä. Ja uskon, että meillä, joilla on enemmän mahdollisuuksia, on myöskin isompi vastuu sen käsittelemisessä. Sen takia me ollaan esimerkiksi aloitettu vuosi sitten Historian unohtamat orkesterimusiikit-hanke, jossa halutaan katsoa uudestaan sitä perintöä, joka on jäänyt kuulematta tai näkemättä, tai niitä ihmisiä, jotka ovat jääneet hiljennetyiksi syystä tai toisesta. Meillä tarkoitus on puhua moninaisuudesta eikä tämän viikon leikkauksista, mutta se liittyy aiheeseen siksi, että tuntuu erityisen kivuliaalta VOS-laitoksen edustajana, että nämä leikkaukset tai tämä esitys kohdistuu nimenomaan muihin kuin esimerkiksi VOS-toimijoihin. Et jos viedään saavutettavuustyöltä tai vaikka pienlevikkisen kirjallisuuden tai kulttuurilehtien tekemiseltä rahoitusta ja isoimmat laitokset jätetään leikkausten ulkopuolelle, niin se pelkään syventää sitä juopaa entisestään ja tekee meidän kaikkien tärkeästä työstä tämän moninaisuuden eteen entistäkin vaikeampaa. Monilla kulttuurilaitoksilla on vielä paljon opittavaa ja niin kuin ymmärrystä lisättävänä, ja me ollaan aika hitaita, täytyy tunnustaa monissa asioissa. Ja me tarvitaan myöskin kirittäjiä, ja me tarvitaan sitä niin kuin uudenlaista yhdessä tekemisen tapaa. Ja sen takia nämä leikkaukset on huolestuttavia. Ja myöskin tämän raportin hengen vastaisia. Nyt olisi hihojen käärimisen tekojen aika, niin kuin Zeida hyvin totesi. Yksi osa sitä työtä on esimerkiksi meillä Helsingin kaupungin kulttuuri- ja vapaa-ajan toimialalla nyt aloitettu palvelustrategiatyö, joka on ehkä vähän samantyyppinen kuin nyt tämä OKM:n toimenpideohjelma, jota tämän raportin myötä ruvettiin tekemään. Ja siinä mä olen myöskin mukana tämmöisessä moninaisuusteemaryhmässä, jota Katja Suomalainen-Pedrosa vetää. Voidaan ehkä siitä puhua vähän enemmän, mitä sieltä on noussut esiin. Ja toivon, että tänään myöskin niin kuin näistä haasteista, niitä karttamatta, niin pidetään jollakin tavalla mielessä ja tavoitteena semmoinen isompi tulevaisuuden kuva, joka olisi kannatettava ja yhteisesti jaettu. Sain olla Helsingin taide- ja kulttuurivisio 2030 työryhmää vetämässä Pasi Saukkosen ollessa ohjausryhmän jäsenenä luotsaamassa fiksuisin päätöksiin. Musta siellä puhutaan moninaisuudessa siinä visiossa useammasta kohtaa. Ja 2 tärkeintä asiaa musta sieltä on toisaalta ensinnäkin se näkökulma, että meillä ei toivottavasti enää 2030, toivottavasti ei enää paljon aikaisemminkaan ole tilaa rasismille, syrjinnälle, epäyhdenvertaiselle kohtelulle Suomessa ja Suomen kulttuurielämässä. Ja toinen näkökulma on se, että ihan jokaisella
helsinkiläisellä, ehkä ihan jokaisella suomalaisella, uussuomalaisella tai tänne muuttaneella tai täällä käyvällä olisi mahdollisuus tulla kuulluksi ja nähdyksi, osallistua ja kokea yhteisyyttä ilman vaatimusta samanlaisuudesta. Kiitos. Hello, my name is... Hei, nimeni on David Hosma ja edustan New Theatre Helsinki-projektia. Valitettavasti olen yleensä huono pärjäämään tällaisissa keskusteluissa. Suhtaudun tunnepitoisesti asioihin. Puhun myöhemmin varmasti lisää, mutta kun nyt on puhuttu näistä budjettileikkauksista ja me olemme täällä, koska tämä raportti on julkaistu, niin haluaisin muistuttaa, että olisi hyvä kuitenkin keskustella kulttuurisesta monimuotoisuudesta ja tästä raportista enemmän. Ja ehkäpä sitten lounaan jälkeen voimme puhua budjettileikkauksista, koska jos pitää puhua niistä, niin täytyy huomioida, että viime vuonna käytiin keskustelu, kun raportti julkaistiin, että ministeriö ehdotti hallitukselle, että 1,5 miljoonaa sijoitettaisiin raportin tulosten toimeenpanoon. Ja se oli nyt sitten ensimmäinen, joka leikattiin pois. Ja siitä keskusteltiin, kun suunniteltiin budjettia vuodelle 2021, joten toivottavasti voimme puhua lisää kulttuurisesta monimuotoisuudesta. Hei, nimeni on Arlene Tucker ja minulla on pitkä musta tukka, tummat silmät, pisamia, jotka peittävät kasvojani ja minulla on kukallinen tukka, pusero, jossa on sinistä ja punaista ja ruskeaa, vihreää. Olen täällä kouluttajana, taiteilijana ja monimuotoisuusagenttina. Meillä on paljon monimuotoisuusagentteja ja niiden kouluttajia. Suomessa nämä ensimmäiset valmistuivat vuonna 2019 ja kurssi silloin perustettiin. Ja tämä oli osa AVAS-tapahtumia vuosilla 2017 ja 2019. Kulttuuria kaikille -palvelu toimitti järjestämän kurssin yhteistyössä Globe Art Pointin kanssa. Uskon, että kaikkien tulee päästä osallistumaan tähän työhön ja olen itse todella onnellinen siitä, että minulla oli mahdollisuus osallistua tälle moninaisuusagenttikurssille vuonna 2019 ja nyt toimin kurssin koordinaattorina moninaisuusagenttikurssi 2.0. Me haluamme tuoda antirasistisia, rasismivastaisia toimenpiteitä työpaikoille ja me teemme tätä konsulttityön kautta sekä järjestämällä luentoja ja työpajoja sekä myöskin ihan omassa työssämme ja taidetyön kautta. Monimuotoisuusagentit voivat esimerkiksi auttaa järjestöjä luomaan tasa-arvo- ja syrjinnän vastaisia suunnitelmia. Tausta ja taiteellinen työ auttaa meitä luomaan verkostoja ja yhteyksiä, koska meillä on yhteinen tausta ja me ymmärrämme toisiamme ja tiedämme, miten toisillemme puhutaan. Ja me haluamme lisätä vastuuta ja ryhtyä erilaisiin toimiin ja tukea tätä kehitystä. Meillä on tilaisuus tällä kurssilla 10 osallistujalla työskennellä taiteilijoina ja edistää rasismin vastaisia käytänteitä. Meillä on aktiivista dialogia vierailijapuhujien kanssa, joita kutsumme kentältä, näitä luentoja, seminaareja ja työpajoja. Ja myöskin osallistujat järjestävät tällaista online-klinikkaa taide- ja kulttuuriorganisaation kanssa täällä Suomessa. Ja tämä antaa heille käytännön työvälineitä siihen, miten työskennellä eri organisaatioiden kanssa, kun he tukevat heitä
rasismin vastaisten käytänteiden sisällyttämisessä työpaikalla ja yhteisössä. Luodaan yhteinen turvallinen tila, haasteisiin voidaan tarttua ja syntyy halukkuus vastuullisuuteen. Ja tästä eteenpäin sitten monimuotoisuusagentit kehittävät tämän oman yksilöllisen äänensä ja tekniikkansa siinä, kuinka he voivat tukea meitä monimuotoisemman, inklusiivisemman, tasa-arvoisemman ja saavutettavan yhteiskunnan. Tässä ohjelmassa toivottavasti kaikki voivat osallistua kulttuuriin omilla ehdoillaan, ovatpa he sitten osa yleisöä, ovatpa he kulttuurityöntekijöitä tai taiteilijoita. Ja halutaan ymmärtää myöskin omat lähtökohdat, omat ennakkoluulot, sitä millaisia omat tarpeemme ja tunteemme ovat. Ja uskon, että kun oma ymmärryksemme kasvaa, niin me voimme olla aktiivisempia, kun ymmärrämme omien tekojemme seuraukset. Ja uskon, että kaikkien täytyy todellakin osallistua ja työtä on paljon, jos haluamme luoda tasa-arvoisemman yhteiskunnan ja pysäyttää rakenteellisen rasismin. Kulttuuria kaikille palvelun kollegat ja monimuotoisuusagenttien parissa olen tuntenut olevani erittäin tervetullut ja olen tuntenut, että meillä kaikilla on halu kasvaa ja luoda yhdessä. Ja tämä on ensimmäinen askel, kun tartutaan rakenteisiin ja ideologioihin, jotka ovat kivuliaita ja epämukavia. Kiitos kaikille napakoista avauspuheenvuoroista. Ja kiitos oikeasti munkin puolesta vielä sille koko työryhmälle. Siis se raporttihan oli harvinaisen selkeä ja se ei pitäisi olla niin kuin kauhean vaikea siirtyä niistä sanoista tekoihin. Joten mennään siis siihen nyt suoraan. Eli mitä ajatuksia tämä nyt herätti tämä raportti? Mitä te ajattelette yhtäältä, niin kuin, että mitkä siellä oli sellaisia asioita, joihin on helppo lähteä vaikka heti edistämään käytännössä, suoraan vaikuttamaan ihmisten elämiin ja mitkä sitten ehkä on niitä haastavia kohtia, joihin ehkä tarvittaisiin vielä jotain niin kuin lisää. Oli se sitten minkälaisia resursseja muitakin kuin ehkä taloudellisia, niin niitä niin kuin esteitä vielä, mitä näette, että on. Ja mä ajattelen, että tässä kohtaa voi olla sellainen suht vapaa tämä keskustelu. Joku voi aloittaa sieltä ihan reippaasti ja jatketaan sitten. Ja jos tulee hirveä debatti, niin mä jaan täältä sitten puheenvuoroja. Mutta kuka haluaa aloittaa kertomalla oman? Anna mennä. Kerron mielelläni. Mä ajattelin tämän koko otsikkoakin tässä paneelikeskustelussa sitä, että mitä on tehty kulttuurilaitoksissakin ja meidän alalla. Ja kyllä museokentällä niin paljon on asioita koko ajan tehty, ja Pasi tuossa aikaisemmin mainitsi sitä, että niin kuin kulttuurilaitokset on hitaita, ja näin se varmasti on, että monet näistä kysymyksistähän on ollut meillä keskustelussa jostain 1980-luvulta asti tähän niin kuin moninaisuuteen liittyen, ja sitten se, että miten me opitaan toimimaan sen kanssa, niin siinä tosiaan on niin kuin mennyt aika paljon aikaa, että mun mielestä nämä viimeiset vuodet on juuri sellaisia, jolloin se näkyy ihan arjen työssä tosi voimakkaasti, se moninaisuuden niin kuin huomioiminen. Tietysti mulle niin kuin tämän alan näkökulmasta niin maahanmuuttajat ja ulkomaalaistaustaiset taiteilijat tai toimijat niin on osa sitä isoa moninaisuutta, joka liittyy oikeastaan kaikkeen meidän työhön. Ja nyt sitten jos ajattelee museoiden työtä, jonka ytimessä on niin kuin kulttuuriperinnön säilyttäminen ja samalla kulttuuriperinnön määrittely, siis esittämällä ja valitsemallahan me määritellään sitä kulttuuriperintöä, niin siinä tietysti se moninaisuus on ihan siellä sydämessä, ja nyt miten tänä päivänä sitten on yhä vahvemmin otettu se huomioon, että meillä on vaikkapa museoiden tallennustyöjakoa, jossa sitten tavallaan erilaiset kulttuuriperinnön niin kuin yhteisöjen näkökulmat ja erilaiset kulttuuriperinnön osa-alueet tulee niin kuin kattavasti Suomessa huomioitua, niin se on tärkeä asia. Ja sitten arjen työssä yhä enemmän ja tänä päivänä tosi vahvasti se, että sitä tehdään niin kuin yhdessä kaikkia niitä kulttuureja tai kulttuurisia piirteitä tai yhteisöjä edustavien henkilöiden kanssa. Eli tämä niin kuin osallisuus
on ymmärretty ja sitä noudatetaan työssä yhä vahvemmin. Ja meillä on paljon esimerkkejä tästä. Nyt vaikkapa Suomen kansallismuseossahan me tehdään jatkuvasti yhteistyötä, vaikkapa romanikulttuuria tallennetaan ja esitetään romanien kanssa. Tai nyt me ollaan tehty saamelaisten kanssa yhteistyötä siinä. Ja tietysti sitten tämä ulkomaalaistaustaisten niin kuin integroituneen Suomeen tarkoittaa museoissa aika paljon juuri tämmöistä yhteistyötä, mitä tehdään. Ja haluaisin ehkä siinä yhteydessä sitten myöskin puhua tavallaan siitä, että tuolla raportissa, mikä on jollain tavalla niin kuin helposti tai läheltä otettavissa museotyöhön, on tämä kotoutumiseen liittyminen museokentällä. Että jonkun verran museot ovat varmasti kotoutumisprosesseissa mukana, mutta näkisin, että siinä on varmasti vielä paljon enemmänkin potentiaalia. Ja se kotoutumisen, niin kuin mitä kaikkea siinä tarvitaan, mitä kaikkea siinä tapahtuu, niin aika paljon kysymys on esimerkiksi siitä, että mehän ei ainoastaan ikään kuin kotoutumistyötä tehdä kotoutujien kanssa, vaan koko sen yhteiskunnan kanssa, johon kotoudutaan. Ja sitten siinä yhteiskunnassa esimerkiksi ihan yksinkertaisesti tieto ja sivistys muista kulttuureista on äärimmäisen tärkeää ja museoilla on tärkeä rooli sitä tuoda sitten esille. Sellaisia mielenkiintoisia kysymyksiä, mitä itse olen ajatellut, kun väestö prosentuaalisesti monimuotoistuu, nimenomaan nyt tämä niin kuin maahanmuuton ja ulkomaalaistaustaisen vähemmistön lisääntyminen tässä suhteissa, vaikkapa nyt Helsingin alueella on todella voimakasta ja isoa, niin jos me kansallisena kulttuuriinstituutiona niin toimitaan ikään kuin taustoitteen, että me annetaan ihmisille niin kuin mahdollisuus löytää oma kulttuuriperintönsä. Nythän meidän työssä kaikkien täällä olevien henkilöiden kulttuuriperintö ja taustahan ei ole enää täällä. Eli meidän täytyy ymmärtää, miten museoissa mahdollistetaan se kulttuuriseen omaan taustaan niin kuin yhteyden saaminen myös silloin, kun se tausta on jossain ihan muualla globaalisti ja niin kuin sijaitsee muualla. Että tällaiset kysymykset mun mielestä pohdituttaa meitä museoissa ja me aktiivisesti niitä pohdimme ja myös toimimme niiden asioiden edistämiseksi. Heilutteliko David ja sitten Aleksia? Vähän tuohon, mitä Pasi totesi aikaisemmin 90-luvusta, että pitäisi kiittää siitä, että Suomi oli kuitenkin reagoinut jo maahanmuuttoon ja myös näihin uusiin ihmisiin, jotka tulivat Suomeen. Eli Suomi todellakin on jo reagoinut, mutta tämä on kuitenkin monimutkainen ja ongelmallinen hetki, koska silloin oli täysi talouskriisi päällä ja kaikki maahanmuuttopolitiikka rakentui siihen kriisitilanteeseen. Siksi ne perusteet, kun puhumme maahanmuutosta, maahanmuuttopolitiikasta, ovat kriisiliitännäisiä, siihen hetkeen liittyviä. Ja kaikki tavallaan asiat, joita kehitettiin tuohon aikaan, ne tavallaan liittyvät siihen, että se kriisi oli päällä. No, siitä eteenpäin sitten. Ainahan rakennetaan aina sen edellisen varaan ja se perusta ei ollut kunnossa. Jos me haluamme nyt mennä todella eteenpäin, meillä pitäisi lähteä nollasta eteenpäin. Eli että lähdetään uudestaan nollakohdasta kulttuurialalla eteenpäin. Mennään tavallaan takaisin ja katsotaan, mitä on tapahtunut ja miten voimme nyt lähteä eteenpäin. Siellä on paljon likaa, joka tulee sieltä 90-luvulta eteenpäin. Siellä on ollut tuottamuspulaa molemmin puolin pöytää. Siellä on ollut syrjintää, paljon poissulkemista. Mutta kuitenkin jännä on, että tässä puhutaan taiteen moninaisuudesta, kulttuurimoninaisuudesta ja moninaisuuden edistämisestä ja näistä aiheista, niin meillä on 2 virallista kieltä tässä maassa. Ja kuitenkaan nämäkään 2 kieltä eivät tee yhteistyötä. Ne ovat 2 eri kokonaisuutta. Ja kun olen itse puhunut vaikka parin suomalaisen kanssa, toinen on suomenkielinen, toinen on ruotsinkielinen suomalainen, niin he puhuvat englantia toisillensa, koska heillä ei ole yhteistä kieltä keskenään. Joten tämä on mielestäni oikeastaan se lähtökohta, mistä me lähdemme eteenpäin. Ja minä itse olen Romaniasta, Ceyda on Turkista. Eli miten me voimme osallistua sitten tähän kokonaisuuteen, kun meillä on 2 peruskansalaistakin tästä maasta, jotka eivät pysty viestimään keskenään, vaan
turvautuvat kolmanteen kieleen. Ja mielestäni tässä meidän täytyy olla rehellisiä. Ja tässä huoneessa varmasti me kaikki olemme samaa mieltä siitä, että kulttuurinen monimuotoisuus ja yhteiskunnan muutos, ne ovat sellaisia asioita, jotka ovat faktoja. Meidän täytyy reagoida. Mutta kun lähdemme tästä huoneesta pois, niin sitten mihin se menee? Onko se kuka? Valtiovarainministeriö? Kuka siellä toteaa, että hetkinen, 1,5 miljoonaa, niin se on todella tärkeää, miten päästään eteenpäin. Ei siellä kukaan ole mitään sanomassa. Oli sitten suomenkielinen tai ruotsinkielinen. Minä olen puhunut valtiovarainministeriön edustajien kanssa ja siellä on todettu, että ei siellä ole ketään ulkomaalaista, joka on töissä ministeriössä. Ehkä yksi harjoittelija oli 5 vuotta sitten ja siinä se. Eli kuka edustaa meitä? Kuka edustaa pöydän ympärillä ja sanoo, että hetkinen, ennen kuin leikkaatte, niin mistä leikkaatte? Nyt puhutaan kestävästä kehityksestä. Te ette investoi kestävyyteen. Meillä on projekti, avustus, puolen vuoden, parin vuoden, muutaman kuukauden projekteja. Miten niissä edistetään? Mutta me haluamme mennä enemmän kuin 2 kuukauden avustuksella eteenpäin, jossa on 10 euroa. Ja sitten, että sieltä saataisiin jotain timantteja ulos projektista. Jos halutaan tuloksia, pitää investoida. Meillä pitää olla luottamusta siihen, että ei mennä 10 päivän päästä saadaan jotain tuloksia, vaan se on 10 vuoden päästä. Jos tässä halutaan todella kehittää, ja niin kuin tuossa tauolla puhuttiin, että jos halutaan, että talous kasvaa, meillä pitää olla enemmän maahanmuuttajia tässä maassa, enemmän väestöpohjaa. Ja tykätään sitä tai ei, voitte vaikka vihata minua tai sitten voitte siellä puristaa minua lounalla ja puhua. Mutta mielestäni tämä on ihan realiteetti, ei sitä voi jättää syrjään huomioimatta. Meillä on, varsinkin tuossa Pasi toi esiin tässä hienoissa dioissaan sanaan maahanmuuttaja. Siis ihmisethän jäävät tänne. Tämä ei ole mikään tällainen mobiili, joka liikkuu, koko ajan ihmiset menevät edes takaisin ihan maailman tappiin saakka. Ei, kyllä ihmiset muuttavat ja jäävät sinne. Eli he myös tulevat tänne olemaan. Eikä sitäkään mitenkään muuttoliikettäkään voida sulkea pois. Kiitos. Meillä on reilu 10 minuuttia aikaa ennen kuin tulee keskustelu tai yleisökysymykset, eli mennään eteenpäin. Kiitos. Kiitos, se oli tosi tärkeä ja vahva puheenvuoro. Mä nostan siitä erityisesti esiin sen ajatuksen Moment Zerosta, joka tuntui tärkeältä. Ja myöskin sen sun pointin, että me ei voida vaan jatkaa 2 kuukauden tai 4 kuukauden tai puolen vuoden projekteilla. Ja se on myöskin se, mistä tämä raportti mun mielestä puhuu, ja mikä oli tämän yksi tärkeimpiä anteja itselleni, oli se ajatus valtavirtaistamisesta, että me tehdään pysyvää jatkuvaa työtä koko ajan. Se ei ole projekti, tämä moninaisuus. Äskeisessä puheenvuorossa ylijohtaja Riitta Kaivosoja sanoi tästä valtavirtaistamisesta myöskin ja totesi, että se on välillä haastavaa, niin kuin se on myöskin, koska on muitakin asioita, jotka samaan aikaan pitää valtavirtaistaa. Kestävä kehitys esimerkkinä tai ilmastonmuutos ja siihen liittyvät toimenpiteet. Ja mä toivon, että me ei niin kuin ajatella näitä erillisinä kokonaisuuksina, vaikka moninaisuutta tai ilmastonmuutosta, vaan niin kuin systeemisesti ja YK on 2030 agendan mukaisesti sellaisena kokonaisuutena, jossa ne liittyy toinen toisiinsa, joihin meidän pitää samaan aikaan tarttua. Sä kysyit koko ajan, mikä tässä raportissa on niin kuin vaikeaa ja mikä on ehkä helppo toteuttaa. Ja just tämän niin systeemisen näkökulman kautta ehkä samaan aikaan helpointa ja vaikeinta on se, että iso asia ei ole niinkään raha, vaan se ajattelutavan muutos, mikä tarvitaan. Et se on tehtävissä ihan helposti, kun vaan ryhtyy ajattelemaan eri tavalla. Mutta niin kuin rehellisesti ja suoraan sanottuna, vaikka niin kuin oman työn kautta, että se, että jos johtajana tekeekin asioita toisin kuin on aikaisemmin tehty, niin se on pelottavaa, koska sit on suurempi mahdollisuus epäonnistua siinä uudessa asiassa, kun tehdä jotain, jonka tuntee ja tietää ja ajattelee, että osaa. Niin ehkä se on se vaikein asia. Jatka ihmeessä.
Joo, siis itsekin tykkäsin tosi paljon siitä, miten konkreettisia ehdotuksia siinä raportissa oli. Ja olin tyytyväinen, kun huomasin, että elokuva-alalla joitain niitä askeleita on tavallaan jo otettu tilastoinnin ja viestinnän tämmöisen suhteen. Mikä mulle nousi niin kuin haasteeksi selkeästi nimenomaan elokuva-alalla on ehkä se, että totta kai myönnän sen, että niin kuin viranomaiset, julkiset organisaatiot kantaa sen päävastuun aina tämmöisten muutosten läpiviemisestä. Ja jos elokuva-alalla ajatellaan, että se on tavallaan se, että elokuva-alan koulut pitää huolehtia siitä, että opiskelijoiksi tulee mahdollisimman monipuolisesti eri taustoista tulevia ihmisiä. Ja sitten taas toisessa päässä julkiset rahoittajat, niin kuin Elokuvasäätiö tai Yleisradio tai Taike, huolehtii siinä rahanjaossa, että se on mahdollisimman tasavertaista kaikille. Niin siihen väliin jää aika pitkä putki sitä uraa, jonka jokaisena portinvartijana toimii kuitenkin ihan yksittäinen ihminen. Että sun pitää ensin päästä harjoittelupaikkaan, joka on elokuvalla tosi tärkeää, että sä muodostat ne työkontaktit ja saat niitä työsuhteita. Sitten sun pitää edetä sillä uralla paikkaan, jossa sä niin voit tehdä omia projekteja tai perustaa oman yhtiön, jolloin sit sä vasta päädyt ikään kuin näissä tämän julkisen rahoituksen piiriin. Niin organisaationa me voidaan tehdä tosi paljon, mutta mulla ei ole vielä itsellekään ihan kirkastunut, että miten me just päästään sinne yksittäisten ihmisten ajatusmaailmaan. Ja kysehän ei ole siitä, että olisi mitään valtavaa aktiivista vastustusta näitä arvoja kohtaan. Että mä uskon, että suuri hiljainen enemmistö on sitä mieltä, että nämä on positiivisia asioita ja niitä pitää edistää. Mutta se vaan mihin itse on syyllistynyt niin, että kannatan monia arvoja hyvin passiivisesti, mutta sitten kun miettii, että no mitä mä itse asiassa teen, että nämä asiat yhteiskunnassa tai edes mun elinpiirissä jollain tavalla edistyisi, niin en mä sitten hirveästi teekään mitään. Ja kaikilla meillä on kuitenkin joku oma valtapiiri, jossa me pystytään toimimaan ja tekemään pieniäkin muutoksia, niin ehkä se on se, mihin pitää löytää joku niin kuin toimivampi ratkaisu. Kiitos. Ruby or... Ruby Darlin, haluatteko kommentoida? Olkaa hyvä. Well, a lot of things going on. Tässä mielessä pyörii paljon asioita tällä hetkellä. Jos mietin mitä Reetta sanoi ja myös se, että pitäisi saada toimintaa. Tietenkinhän tässä on nyt kivasti annettu ohjenuoria meille, mutta se on eri asia, miten ne pannaan käytännössä täytäntöön. Ja varsinkin Pasi ja hänen esimiehensä tai esihenkilönsä, heillä voi olla linjoja, mutta kuka on vastuussa? Ja se on eri asia aina. Tässä on monta liikkuvaa osaa. On edunvalvontatyötä, mutta on sitten myös jokapäiväinen elämä yhteiskunnassa samaan aikaan, joka pitää ottaa huomioon. Voi lukea jotain, olla samaa mieltä, mitä on lukenut, mutta miten asiaa käytännössä käytetään, miten se varaa rakennetaan jokapäiväisissä toiminnoissa, se on eri asia. Tässä on oikeastaan ristiriita, jota minä olen havainnut paljon. Ole hyvä. Tässä meillä ainakin Gapissa on puhuttu paljon eri aiheista. Ja yksi näistä aiheista on ollut, mistä tuo Aleksana on puhunut meillä, että Suomessa on tämä imago, että se on maailman onnellisin valtio ja kun joku tulee ulkopuolelta, niin tulee sitten tällaisen utopiavaltioon. Ja kun saapuu Suomeen, huomataan, että ei tämä nyt olekaan utopia. Täällä on paljon haasteita kyllä, varsinkin jos on ulkomailla syntynyt, ei osaa tätä kieltä, ei ymmärrä kulttuuria. Se on shokki todellakin ihmiselle, joka tulee. Tämä raportti kyllä puhuu näistä ongelmista, eli että ulkomailla syntyneet ammattilaiset, olivat taiteilijoita tai kulttuurityöntekijöitä, niin vaikka liiketoiminnasta tulleita ihmisiä, vaikka minä, he kohtaavat näitä asioita tullessaan Suomeen. Ja raportin kannalta on helppo ymmärtää ja lukea ne sieltä raportista, jokainen ymmärtää, mitä siellä lukee ja on kirjoitettu. Mutta on totta, että meillä on tavallaan, että kun ihmiset tulevat tähän maahan, on aina plussat ja miinukset jokaisessa maassa. Ja Suomessakin on näitä, vaikka tämä on maailman onnellisin maa. Ja minäkin olen onnellinen täällä asuessani, ei minulla mitään sitä vastaan ole. Mutta meillä Gapissa halutaan keskittyä ja olemmekin työstäneet tätä raporttiin liittyvää aihetta, eli työllisyys ja ammatillinen kehittyminen. Kaikki, joka tulee Suomeen, oli sitten suomalainen tai ulkomailla syntynyt ihminen, joka ikinen haluaa sitä, että meillä on kestävä tulon lähde jokaisella. Oli sitten taiteilija tai ei-taiteilija. Halutaan, että on työpaikka, josta saa palkkaa.
Ja tämä oikeastaan puuttuu luovalta alalta. Taiteilijat eivät saa palkkaa työstään. Siellä on 2-3 työpaikkaa, siivotaan, ollaan ravintolatyöntekijöitä ja sen jälkeen tehdään taidetta, kun on vapaa-aikaa. Eli eivät ole täysiaikaisia taiteilijoita ja tämä on se, mikä pitää jotenkin saada muutettua. Niin, että ihmisillä on mahdollisuus saada elantonsa sillä, mitä he ovat oppineet ja mihin heillä on taidot. Meidän yritys Gap auttaa tässä jonkin verran. Meillähän on tietenkin rajalliset varat ja puhun vielä rahoituksesta myöhemmin itse. Eli meillä on Gap Lab-ohjelma, jossa palkataan tiettyihin projekteihin suomalaisia ja ulkomaalaisia taiteilijoita. He saavat palkan ehkä viikon ajan, kuukauden ajan, eli hyvin pienimuotoista toimintaa. Me haluamme suurentaa tätä toimintaa, että meillä on enemmän taiteilijoita, jotka saavat saman mahdollisuuden yhä enemmissä määrin. Eli tästä saadaan työllistettyä ihmisiä. Me tarvitsemme enemmän rahaa ja rahoitusta tätä varten. Ja vaikka tunnen, että me haemme niitä apurahoja, saamme apurahoja, mutta kuitenkin kaikissa organisaatioissa, yhdistyksissä, vaikka ei olekaan voittoa tavoitteluta, pitää tietää, että pitää olla myös kestävä tulon lähde olemassa. Eli täytyy kehittää, aivan niin kuin startupeissa, täytyy omaa tavallaan tulon keinomuotoa kehittää, sitä lähdettä. Ja sitä me yritämme Gapissa myös tehdä, että me saisimme semmoisen kestävän tulolähteen itsellemme ja sen jälkeen saamme rahoitusta ja sitten tämä yhdessä auttaa meitä saamaan parempia ohjelmia luovalle teollisuudelle. Ja toivottavasti tähän päästään parin vuoden sisällä. Kiitos. Haluatko Elina jatkaa vielä? No, olisin kommentoinut ehkä muutamaan tuohon Aleksin puheenvuorossa, kun mainitsit siitä kestävyydestä ja myöskin siinä, when you brought up that ja puhuit siitä, että ymmärrämme toisemme, että meidän ympärillä on ihmiset, jotka eivät ymmärrä kulttuurikysymyksiä. Pohdin sitä, ehkä taas suomen vaihdan kieleksi. Niin, että meidän pitää tottua puhumaan siitä, että vaikkapa kaikki Agenda 2030 tavoitteet, niin nehän ei ole tavoitettavissa ilman sitä niin kuin kulttuurista yhdenvertaisuutta, joka taas tulee kulttuurisesta moninaisuudesta ja sen moninaisuuden sisäistämisestä, joka sisältää sitten sen niin kuin kyvyn tavallaan sopeuttaa toinen toisiimme erilaiset kulttuurit ja sitten myös elää niin kuin vahvana yhteiskuntana ja toteuttaa niitä tavoitteita, mitä siellä agendassa on, että nämä pitää pystyä tavallaan yhdistämään, että ne ei tosiaan niin kuin jotenkin semmoisia rinnakkaisia asioita. Tämän koko päivän alussa oli sellainen kohta, missä puhuttiin siitä, että tämä on tämän raportin ja tämän työryhmän lopetus, mutta on myös osa jatkumoa ja tästä mennään eteenpäin ja tässä ehkä alkaa joku uusi keskustelu. Niin tulkitsenko mä nyt oikein kuitenkin, että ehkä siellä raportissa, ainakin Davidin kommenteista päättelin ja muistakin, että siellä raportissa on kuitenkin jotain sellaista, mitä ei ihan ehkä niin eksplisiittisesti lausuttu, mitä meidän pitäisi kuitenkin pystyä sanomaan myös ääneen ja mennä tietylle epämukavuusalueelle, jotta me oikeasti päästäisiin niihin, mitä Sepidekin nosti, että päästäisiin sieltä sanoista niihin tekoihin, koska me, jotka ei olla niitä valtaväestön kuuluvia, ollaan esimerkiksi taiteilijoina, toimitaan tällä kentällä, niin meille on varsin selvää ja myös ennen tätä ammattiuraa jo syntymästä asti ollut ihan selvää, että kaikilla alueilla on rasismia ja kaikilla elämän alueilla mikään ei ole, se ei ole niin kuin hyvistä intentioista ollenkaan, vaan se on rakenteellinen kysymys. Ja että nyt meillä on tämmöinen nollapiste, mistä meidän on oikeasti mahdollista lähteä ihan uudella tavalla liikkeelle. Niin kysymys on siis se, että tulkitsinko oikein ja haluatteko vielä lopuksi jotain nopeasti sanoa siihen, että mitä meidän pitäisi vielä pystyä lausumaan ääneen paremmin? David. Sorry, just very short. Pahoittelen ihan lyhyesti ja ehkä sitten kommentoin vielä mitä Ruby tuossa sanoi aikaisemmin. Niin, muistan Tuomas Martikaisen sanoneen, että Suomi katsoo ihmisiä työn kautta. Ja aina kun tulee uutena maahan, niin maahantulija on mahdollinen ongelma. Ja meidän pitää päästä nyt jotenkin työelämään siihen ajatusmalliin, mikä Suomella on työstä. Ja helpointa tavallaan on katsoa sellaiset työpaikat, missä paikalliset eivät enää halua tehdä töitä, niin niitä ainakin on tarjolla. Ja uusia tulokkaita ei katsota
niin, että heitä tarvittaisiin kulttuurin tai tämmöisen henkisen hyvinvointipuolen ei keskitytä, vaan puhutaan, että no kiva, että nyt tänne tullaan ja tehdään nämä työt ja sitten nämä ihmiset häviävät johonkin. Mielestäni tämä ei ole ehkä ollut esillä, sitä ei ole mainittu. Ja tämä on ihmisoikeus, että jos puhutaan tasavertaisuudesta, tasa-arvosta, se tarkoittaa sitä, että myös kulttuurilliset oikeudet ovat täällä. Hyvinvointioikeudet ovat myös osa kokonaisuutta. Ja me puhumme, että annamme kulttuurista hyvinvointia ihmisiä ja sitten meillä on kulttuurityöntekijät, taiteilijat, jotka ovat nyt siivoojia tällä hetkellä, työttömiä tällä hetkellä. Ja heistä tulee sitten taiteilijoita ja kulttuurityöntekijöitä, kun he saavat työtä, jos sitä työtä vain olisi, mutta kun sitä työtä ei tällä hetkellä ole. Instituutioilla ei ole avoimia kursseja. Jos puhutaan tältä kannalta, niin ei ole projekteja, tällaisia avoimia, ei palkata projekteihin porukkaa. Niin miten muutetaan jotain, kun kaikki instituutiot ovat samassa tavalla jamassa? Jos vaikka minun teatterini, se on se oma valtakuntani, ajatellaan näin. Jos ei avoimuutta ole, jos ei oma instituutionsa avaa muille, niin miten se muutos voi tapahtua? Haluan lisätä vielä tähän, että tässä järjestelmässä on aukkoja. Esimerkiksi yksi näistä dioistakin mainitsi, että pitää olla enemmän mahdollisuuksia oppia suomea. No sehän on hieno ajatus, mutta sitten kun kaikki olettaa, että sinä et puhu suomea, niin mitenpä sitten siitä pääsee puhumaan kieltä, jos kukaan ei puhu sitä kieltä sinulle? Miten se voi oppia? Eli jos sitä oppii jossakin, entäpä se käytäntö? Tai miten tunnistetaan, että kyse on juuri tästä. Ei tämän, puhun nyt olettamuksista, mitä ihmisillä on. Kiitos. Onko jotain, mitä pitäisi vielä sanoa ääneen? Would you like to add? I want to say to what even the Niin, Davidkin tuossa toi jo tätä esiin, että ei se ole pelkästään täällä Suomessa. Minä olen asunut jo monta vuotta täällä, mutta monessa muussakin maassa olen ollut ekspattina muualla ja sitten olen tullut Suomeen. Enkä nyt ehkä niin pitkään ole vielä täällä asunut, mutta kuitenkin. Eli jokaisella maalla on aina tietty tunne. Ulkomaalaiset, jotka saapuvat maahan, että nyt menevät työpaikat, resurssit lähtevät. Ja se pelko on jokaisessa maassa, kun sinne tulee ulkomailta ihmisiä. Mutta jos katsotaan ihmisiä, jotka ovat syntyneet muissa maissa ja muuttavat toiseen maahan, niin kyllä silloin pyritään, että heidän pitää kotoutua, integroitua ja usein ihmiset integroituvat hyvin. Mutta ihmiset tuovat asiantuntemusta, osaamista mukanaan ja osallistuvat yhteiskuntaan, eikä pelkästään ota mitään sieltä pois, vaikka suomalaisilta pois. Ei, tämä on lisä. Me lisäämme sitä, mikä on jo olemassa olevaa, ja se on myös tämä mielimuutos, pitää tätä mielikuvan muuttua. Ei ajatella, että tämä ihminen vie pois jotain. Ulkomailla syntynyt niin kuin minä, ei pitäisi myös miettiä, mitä minä saan Suomesta. Minun pitää miettiä, mitä minä voin antaa Suomelle. Ja tämä on minun tietämykseni osaamisen, mitä voin antaa. Ja sitten kun tämä asennemuutos on tehty, niin silloin meillä on myönteinen muutos ja tulos. Ei ole enää uhka, vaan enemmän inklusiivista, osallistuvaa, ja tämä ihminen osallistuu yhteiskuntaan. Tämän haluan lisätä tähän keskusteluun itse. Meillä on nyt mahdollisuus. Another seminar here. Eli New Theory Helsinki, meillä on seminaari Building Bridges, eli konkreettisia keinoja saada lisää vuorovaikutusta. Te olette tervetulleita tuohon tilaisuuteen. Siellä pohditaan, miten teatterialaa saadaan avattua enemmän monipuolisemmaksi kulttuurikannasta katsomatta. Eli tervetuloa sinne tapahtumaan. It starts from... Alkaa 10. Eli tilaisuus alkaa 10. In the evening tomorrow. Illalla huomenna.
ei kun aamulla. Hopefully not at 10. Toivottavasti ei 10 illalla, vähän liian myöhäistä taiteilijoille, eikö niin? No ehkä se olisi mielenkiintoisempaa puhua siihen aikaan näistä asioista. Mahdollisuus muutamaan yleisökysymykseen tai kommenttiin, eikö niin? Sieltä nousi kauhean reippaasti käsiin. Totta, kysymyksiä, joo. Hello, my name is... Hei, olen Erik Söderblom. Äidinkieleni on ruotsi, mutta provokaatioina puhun englantia. Tämä on kyllä ystävällismielinen provokaatio, koska tässä ei ole tulkkausta ruotsista, vain suomi tai englanti tarjolla. Mutta olemme nähneet tänään tavallaan sen, että kulttuuribudjettia leikataan, ja se on oikeastaan melkein kaapannut tämän keskustelun aiheenkin. Ja itse olen yksi näistä portinvartijoista ja olen huomannutkin, että nyt on se hetki tavallaan, jolloin helposti kaikissa järjestöissä sen sijaan, että pistetään työtä eteenpäin tai kehitetään jotain, niin sitten vaan ollaan huolestuneita näistä budjettileikkauksista. Ja sitten mietitään, että no nyt muuta voidaan sitten lykätä eteenpäin ja tehdään näitä muita asioita myöhemmin, koska nyt budjettileikkaus on se tärkein kysymys, jota pitää käsitellä, mutta se on väärin mielestäni. Vähän niin kuin David sanoi, että on yksi asia, että meillä on vähemmän budjettia. Rahaa puuttuu nyt tästä eteenpäin, ehkä maailman tappiin saakka. Ei se ensi vuonna pääty, koska kyllä se jatkuu tästä 10 vuotta tai mitä tahansa, mutta eteenpäin. Niin tilanne on se, että meidän pitää tavallaan, ei voida pistää eteenpäin tätä monimuotoisuustyötä, että se tapahtuu myöhemmin. Tämä maahan riippuu siitä, että me saamme tänne enemmän ihmisiä. Eli miettikää lapsimäärää. Se ei koskaan tule tavallaan olemaan yhtälössä oikein. Me tarvitsemme lisää maahanmuuttajia, jotka tulevat muualta tänne. Eli meidän pitäisi korostaa tätä aihetta vielä enemmän ja vaikka nopeuttaa tätä kokonaisuutta, että me saamme tähän maahan ihmisiä, eli että he pääsevät tänne ja pystyvät elämään ja työskentelemään tässä maassa. Se on ainoa keino saada tämä talouskriisi loppumaan. Ja siksi haluan todeta, että tämä ei ole mikään erillinen projekti, vaan tämä on todellakin ydinosa kestävyyttä koko maan kannalta. Ja tiedän, että täällä on monia portinvartijoita täällä. Eli Espoossakin minun täytyy mennä sanomaan, ja haluankin mennä sinne sanomaan, että tämä on tärkeintä, mitä nyt voidaan tehdä, eli että saadaan parempi kulttuuribudjetti tulevaisuudelle. Kiitos. So there's a question from the chat box. Täällä on chatista kysymys. Kiitos kaikille nettikommenteille. Valitettavasti meillä ei ole aikaa nyt mennä kaikkia läpi näitä kysymyksiä, mutta hyvä keskustelu siellä on ollut myös. Ja panelisten lyhyt kysymys. Voisitteko, jos kaikki voivat yhteen lauseeseen tiivistää jonkun pyynnön tai konkreettisen toimen, niin jos jokainen voisi ehdottaa jotain pientä, konkreettista, johon voidaan nyt ryhtyä moninaisuuden nimissä. Kuka haluaa aloittaa? I think I would say whatever, because Niin, meillä on keskusteltu näistä avoimuudesta, julkista hankinnoista, tarjouskilpailusta. Ne voisivat olla myös englannin kielellä. Ei kukaan sano, että vain englannin kieleksi, mutta myös englanniksi. Sehän tarkoittaisi enemmän hakemuksia, enemmän avoimuutta myös ulkomaalaiset, jotka asuvat Suomessa. Eli tämä oli se minun yksi ehdotukseni. Tämä on moninaisuuskoulutusta, että kun ollaan puhuttu tästä niin kuin asennemuutoksesta ja miten tavoitetaan ne yksittäiset ihmiset, jotka voi kuitenkin tehdä valintoja, niin meillä esimerkiksi henkilökunta kävi keväällä tämän tyyppisen koulutuksen. Ja vaikka kuvittelee, että jotkut asiat on itsestään selviä tai itsellä on jo selkeät mielikuvat siitä, että mitä se pitää sisällään moninaisuus, niin kyllä se herättää aika paljon uusia ajatuksia ja keskustelua. Niin se on se, mistä niin kuin kannattaa ehkä aloittaa yrityksissä ja tuotannoissa, jos puhun tälleen puhtaasti elokuva-alan näkökulmasta. Kompata Reettaa siinä, että kyllä se moninaisuustaidot on hirveän tärkeitä
kulttuurilaitoksissa ja sitten itse asiassa niin kuin kansalaistaitoinakin jonkunlaisessa suhteessa, että toivoisi, että kouluihinkin se tulee. Tässä oli nyt, että pitää ehdottaa, mitä pitäisi tehdä, mutta tietysti ajattelen itse myös, mitä me seuraavaksi tekisimme. Ja yksi asia, missä täytyisi päästä eteenpäin, on se, että tämmöistä kulttuurilaitoksen työskentelyä voitaisiin muuttaa niin, että siihen on helpompi integroitua niin kuin eri kielisinä ja eri kielillä. Että se monikielisyys on koettu haasteelliseksi ja meillä oli tämä avausraportti, jossa todettiin esimerkiksi, että kieliongelma, johtajat näkevät kieliongelman suurempana kuin työntekijät, jolloin tavalla voi olla mahdollista, että se työn tekeminen usealla kielellä olisi ihan järjestettävissä enemmän kuin nyt. Ja sitähän tarvitaan, että ulkomaalaistaustaisia tulee siihen työyhteisöön mukaan. Siitä se näkökulma avartuu. Osana tätä moninaisuusteemaryhmää meillä Katja ja kumppanit oli tehneet kyselyn niille taidetoimijoille, jotka tekee tai voisivat tehdä yhteistyötä Helsingin kulttuurivapaa-ajan toimialan kanssa. Ja sieltä nousi mun mielestä niin tärkeimpänä oppina se kokemus, että monet ulkomaalaistaustaiset tai ei suomen kieltä puhuvat ihmiset eivät edes pääse puheyhteyteen. Et ei saa edes sitä porttia auki, että voisi käydä dialogia, että mitä he tekevät meidän helsinkiläisten taidetoimijoiden kanssa. Ja se, että ei ymmärretä tai nähdä, että jos tehdään ohjelmavalintoja, niin miksi ne tehdään niin kuin tehdään, millä perusteella, jotta voisi tehdä sellaista taidetta, joka tulee kuulluksi ja nähdyksi tässä kaupungissa. Että ehkä se yksi lause olisi itselleni: käy dialogia, avaa päätösten perusteita ja jaa valtaa. New Theatre Helsingissä olemme huomanneet, että yksi ongelma ainakin täällä esiintyvien taiteiden puolella on se, että meillä on valtavirtaisten underground-puoli ja niiden välissä ei ole mitään. Ei mitään. Siinä on vain tyhjyyttä. Ja me odotamme, että taiteilijat, jotka muuttavat Suomeen, he tulisivat sieltä nollasta taas sinne valtavirtaan ihan noin vaan. Hyppäisivät sinne. Mutta jos sinne väliin saataisiin jotain, me kehitämme omaa konseptiamme sitä varten, että siinä on Suomen kulttuurirahaston rahoitus 3 vuodeksi. Se on projektimaa, muistakaa olemme projektimaassa, niin siellä on projektirahoitus. Ja me pyritämme nyt tätä konseptia kehittää, jossa saamme tällaisen esiintyvien taideiden keskuksen, jossa puhutaan kulttuurisesta monimuotoisuudesta. Ja meillä on olemassa olevat instituutiot, joita saamme mukaan yhteistyöhön, jotta saamme kasvatettua ja saamme valmistettua ihmisiä niin, että taiteilijastakin he pääsevät mukaan valtavirtaan, koska ei tyhjästä ole helppoa valtavirtaistaa. Kulttuuripalvelut, jos mietimme kieltä, kieli on keino viedä eteenpäin asioita myös työssä. Monimuotoisuuden pitää olla näkyvää kaikilla tasoilla. Ja keskustelu pitää avata kaikille osallisille ja he pääsevät myös osallisiksi päätöksentekoon. Onko vielä? Ehditäänkö vielä? Yes. Kiitos. Hello, my name is... Hei, Kami Peter. Olen visuaalisen puolen taiteilija, myös kulttuurialan työntekijä ja myös monimuotoisuusagentti. Ja taustaltani myös maahanmuuttaja ja meitä on monta sukupolvea maahanmuuttajasuvussa. Halusin tähän sanoa ennen kuin kysyn kysymyksen, että joskus on vaikeaa tehdä yhteistyötä näissä teemoissa, kun ei voida kutsua asioita oikeilla nimillä joskus. Voidaan esimerkiksi pohtia sitä, että puhumme monimuotoisuudesta, mutta samaan aikaan me puhumme kuitenkin maahanmuuttajista. Joskus se ei ole sama asia nimittäin. Eli tämä oli yksi asia, jonka halusin tuoda esiin. Mutta varsinainen kysymykseni, se oikeastaan on Elinalle, koska sinä edustat täällä museoalaa, eli visuaalista puolta. Eli kysymys on siitä, mikä on kulttuurillinen monimuotoisuus, miten sitä säilytetään. Museoiden kokoelmat, pysyvät näyttelyt, edustavatko ne todellisuutta siinä maassa, missä ollaan, ja kulttuurista monimuotoisuutta? Entä sitten tuo rikkaus, pystytäänkö se säilyttämään? Suomeksi varmaan, vai do you have the translator? I can also speak English if...
Okei. Kysymys oli ehkä sekä Suomen kansallismuseolle että museokentälle yleensäkin, mutta siis moninaisuus kyllä näkyy huomattavasti enemmän kuin aikaisemmin. Että tämä on mun niin kuin henkilökohtainen havainto ja omassa työssämme näemme se, että meillä on uusia avauksia esimerkiksi siinä, että minkälaisia kulttuurisia perinteitä tai kulttuurisia yhteisöjen erilliskulttuureita niin kuin puuttuu meidän historiasta. Me katsotaan kauas taaksepäin ja tunnistetaan sieltä sellaisia, jotka on jääneet ikään kuin tallentamatta. Ja sitten se koskee tietysti nykyajan tallennusta. Ja pyrimme havainnoimaan niin kuin ympäristöstä sitten niitä asioita, joita voimme tallentaa. Mutta kysymyshän on tietysti siitä, että tuotamme jatkuvasti monenlaisia näyttelyitä ja teemme monenlaisia hankkeita ja meillä on monenlaisia museoita. Suomessahan on museoita per asukas enemmän kuin missään muualla. Tavallaan missään yhdessä projektissa ei voi toteutua niin kuin tällainen totaalinen moninaisuus, mutta ne yhdessä muodostaa yhä moninaisemman kuvan Suomesta. Ja se on mun mielestä tärkeää ja sillä tiellä kun jatkamme, niin moninaisuus tulee toivon mukaan mahdollisimman hyvin huomioiduksi. Ja se oli erittäin tärkeä huomio, minkä sanoit itse, että me puhutaan moninaisuudesta ja maahanmuuttajuudesta, mutta nämä on valtavia asioita ja ne leikkaavat toinen toisiaan suurelta osin, mutta moninaisuushan tarkoittaa kaikkea ja menee aina yksilötasolle asti, että meidän kokemuksemme ympäristöstä, ajasta tai historiasta on jopa yksilötasolla hyvinkin moninainen. Tätä pyrimme museoissa huomioimaan ja mielestäni menemme kovaa vauhtia eteenpäin. Hyvä. Kiitos kaikille osallistujille neliön muotoisen pöydän. Anteeksi, meillä loppuu aika. Voidaanko me ottaa vielä yksi? Okei. Mä en ole enää vastuussa tästä. Armon pullansa. Kiitos. Hello all. Hei kaikille. Kaikki portinvartijat Suomessa. Jos saatte sähköpostia, jossa on omituinen nimi, vastatkaa siihen, avatkaa se ja vastatkaa, koska niin monta kertaa kuulen, että olen lähettänyt 5 tai 10 sähköpostia, kukaan ei vastannut yhteenkään. Niin mitä se nyt tarkoittaa? Jos olet portinvartija-asemassa, niin vastaa sähköposteihin. Tiedä, kuinka ihana elämä on. Kun minä olen vastannut hänen itse asiassa sähköpostiin, niin se muutti koko elämäni. Okei, myönnetään, se oli tosi tärkeä pointti. Nimimerkillä Ruskeat tytöt sähköposti menee aina roskapostiin, koska se lasketaan tämmöiseksi aikuisviihteeksi. Ilmeisesti Googlella. Mutta hei, kiitos panelisteille keskustelusta. Tosi paljon oikeasti lisää konkreettisia asioitahan tässä tuli. Nyt ei voi enää kukaan tässä huoneessa ainakaan sanoa, että ei tiedä, mitä pitäisi tehdä tai ei tiedä, mihin tästä lähtee. Paitsi mä voin sanoa, että lähdetäänkö me syömään. ei, anteeksi, kaikilla on kovena. Kiitos, me saadaan poistumaan. Mitä me... Ennen kuin lähdetään lounaalle, niin nyt olisi hyvä aika kerrata noi työpajajaottelut. Eli jos olet osallistumassa noihin iltapäivän työpajoihin, niin siinä nimilappusessa on kirjain ja sen mukaiset... mistä saadaanko täältä? Tässä näkyy nämä jaottelut ja huoneet, missä ne sitten tapahtuu. Eli jos teillä ei ole kirjainta, niin te olette menossa kulttuuriperintötyöpajoihin ja silloin te kuljette tuolla. Me ollaan yritetty viitottaa mahdollisimman hyvin nämä asiat. Jos teillä on kirjaimet ja te olette siis suomenkielisessä dialogityöpajassa, te tuutte tänne ja yritätte mennä noitten kylttien mukaan. Käytävässä on kyltitys sitten taas englanninkielisiin dialogipajoihin. Ja jos on vielä epävarma olo tästä, niin infotiskiltä voi varmistella myös, että mikä se oikea ryhmä olikaan. Sitten vielä ne, joilla on kuulokkeet ollut käytössä, niin pyydetään palauttamaan ne nyt tämän aamupäiväohjelman päätteeksi tuonne nurkkaan, mistä ne haettiinkin. Ja sitten siis kotikatsomoissa nyt on aika mennä jääkaapille ja avata jääkaapin ovi. Me täällä sisällä Hakaniemessä lähdetään kohti Lasirantaa, mikä siis Lasiranta on tässä kerroksessa oleva ruokapaikka.
Ruoka on teille tarjottu. Teidän ei tarvitse kun kuulemma näyttää kasvonne, niin he siellä kyllä tietävät, ketä olemme. Siellä on kylttejä meille pöytiin, joten mennään niihin kyltitettyihin pöytiin ja jatketaan keskustelua kiihkeänä. Meillä on tunti ja 10 minuuttia aikaa, kello 14 sharp tasan. Ollaan sitten työpajoissa. Eli jos teillä on sellainen olotila, että te eksytte, niin katsokaa tilaa ennen sitä. Hyvä. Ja siis kotikatsomoissa jatketaan myöskin kello 14 sitten. Ollaan kuulokkeiden ja tietoyhteyksien päässä. Hyvää ruokahalua.